vähemmistöön. Toi kuulostaa niin, että me mentäisiin ihmiskehityksessä taaksepäin. Mennään, niin kuin heitetään tietokoneet ja kaikki nämä pois ja mennään hakkaan vasaralle tai seinään. Kyllä se siltä kuulostaa ja ikävä kyllä tämä populistinen puhe kuitenkin puree joihinkin ihmisiin. Valitettavaa. Ja se on valitettavaa, mutta tosiasia on se, että täytyy äänestää ja täytyy myös nousta näitä vihavoimaa vastaan. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastia. Podcasti, jossa me jaetaan mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia. Tänään mulla on vieraana Suldaan Said, a.k.a. Suomen musta leijona. Suldaan on Helsingin kaupungin kuntavaltuutettu ja tunnettu parhaiten politiikassa anonyymirekrystä, jota käytetään Helsingin kaupungissa. Ja anonyymirekry on semmoinen asia, mistä me ollaan puhuttu tässä podcastissa puhutaan ja ollaan puhuttu edellisissäkin podcastissa. Jää ihmeessä kuuntelemaan, mitä Suldaanilla on sanottavana. Alright, Suldaan, oot sä valmis? Olen. Okei, mä haluan spiikkaa sut sisään. Eli tänään meillä on kunnia saada Suomen ja Helsingin ainoa musta leijona, a.k.a. Suldaan Said, Helsingin kaupungin kuntavaltuutettu. Niin, onko se oikea sana? Siis voi sanoa kuntavaltuutettu tai valtuuston jäsen. Ja valtuuston jäsen, joo. Mä oon vähän huono näissä termeissä. Suomi on niitä kivoja maita, missä meillä on jokaiselle niin kuin erikoisasialle tietty sana. Kyllä. Mikä tekee suomen kielestä niin rikkaan. Ja... Kyllä. Mutta hei, tervetuloa ja kiitos, että sä tulit tänne. Kiitos paljon. Kiitos kutsusta. Kilo olla tässä sun podcast-videolähetyksessä. Joo, siis niin kuin kunnia on mun ja me mietittiin, että mistä me halutaan puhua, niin ehkä jos mä katson sun Instagramiin, sun somea ja kaikkia näitä asioita, niin yksi asia, mitä mulle tulee mieleen jatkuvasti, että sä oot tosi ylpeä helsinkiläinen. Sulle Helsinki tarkoittaa tosi paljon. Mutta ennen kuin me mennään siihen Helsinkiin, mä haluaisin vähän kysyä, että sä et ole kuitenkaan ihan kasvanut Helsingissä. Sä oot kasvanut mikä sen mestan nimi oli? Kontiolahti. Kontiolahti, okei. Okay. Mulle ei mitään hajua, missä on Kontiolahti. Mutta kerro vähän siitä, että millainen paikka se oli. No Kontiolahti on pieni paikakunta tuolla Pohjois-Karjalassa. Siellä asuu noin 13 000 asukasta ja se on hyvin yhteisöllinen kunta. Se on lähellä Joensuuta. Mitä mä sanoisin, siellä on niinku ampumahiihtorata, ehkä mikä on Suomen tunnetuin. Esimerkiksi Kaisen Mäkäräinen on edustanut pitkään Kontiolahtea. Että ehkä parhaiten Kontiolahtia tunnetaan urheilusta. Ja, niin. No, oot sä itse kokeillut ampumahiihtoa? en ole itse ihan ampumahiihtoa kokeillut, mutta siellä tuli joskus kouluaikana hiihdettyä kyllä, että se hiihteminen ja tämmöiset niin kaikenlaiset niin talviurheilu on siellä niin kuin iso juttu kyllä. Mm, niin kuin varmaan muualla kaikkialla kuin Helsingissä nykyään, koska täällä ei pahemmin talvi tule. Täällä ei ole lunta. No nyt on vähän satanut, mutta katsotaan kuinka pitkään nämäkin pysyy täällä. Hei, mä mietin vaan, että oliko siellä tosi paljon kuitenkin niin kuin monikulttuurillisia taustaisia ihmisiä, niin kuin sun ja mun kaltaisia ihmisiä, millainen se on niin kuin yhteisöltään? Mm, no Kontiolahti on ollut hyvin tämmöinen niin kuin ehkä, ei voi sanoa, että se oli hyvin monikulttuurinen. Siellä on saanut herätettua tosi paljon katseita aina, kun kevelee kaduilla. Ja, siellä oli myös 90-luvun skinheadit, niin kuin niiden jälkeläiset ja erilaiset aina niin kuin lamoja, niin erilaiset niin kuin aina kun tulee työttömyyslamat, tämmöiset niin kuin vaikeat ajat sitten aina on noustu päätään erilaiset niin kuin yhteiskunnalliset ilmiöt ja äärioikeistolaiset. Siellähän on ollut paljon myös tämmöisiä konfliktitilanteita. Esimerkiksi siellä, missä mun perhe asui, Lehmossa. Lehmo on semmoinen taas pieni kylä tai semmoinen kunnan osa. Vähän niin kuin Kontula. Vähän niin kuin Kontula. Niin. Lehmo. Ei silleen, että se on niin kuin sen paikan Kontula, vaan se niin kuin Kontula Myllypuro Itäkeskusta. Juuri näin. Asun Lehmossa, joka on niin kuin Kontiolahden kunnan tavallaan niin kuin ydinkeskuksesta joku ehkä
10 kilsaa. Siellä asui meidän perheen lisäksi ehkä pari muuta ulkomaalaistaustaista perheettä. Ja tavallaan niin kuin koko siellä, siinä kylässä tai koko kunnalla, että me oltiin hyvin tavallaan tunnettuja. Mm. Et meidän perhekin oli sen verran aika iso perhe. Et mulla oli 10 sisarusta, kaikki pelasi jalkapalloa, niin ehkä senkin myötä niin kuin kaikki tunsi, että on Said Ahmedin perhe. Ja tietenkin nuoruuteen myös kuului aika paljon aina kun siinä liittyy aina, että etsi omaa paikansa ja haluaa kuulua joukkoon. Kuului myös erilaiset niin kuin konfliktitilanteet, muun muassa paikallisten niin sanotuista skinhead-nuorten kanssa. Aina otettiin yhteen ja se oli kyllä... Ysäri oli raffia aikaa. Niin sellaista aikaa, jolloin ei ollutkaan näitä nykyajan somekanavia, ei ollut Facebookia, eikä ollut Instagramia, eikä ollut Snapchatia. Silloin oli ehkä Messenger ja näitä... Irkkikelleriä. Niin, Irkkalleria tuli vähän loppupuolella, 2000-luvun puolella. Kyllä. Mutta kontilaatio oli, siis se on edelleenkin, mä koen sen, että se on niin kuin, koen osittain on kontiolahtilainen edelleenkin, että mulla on edelleenkin siellä sukulaisia, jotka asuu, ja koen, että on myös täällä Helsingissä Kontiolahden oma poika isossa kaupungissa, ja se on hyvin mielenkiintoista. Se on hyvin pieni paikkakunta. Minua seurataan siellä hyvin tiiviisti kaikkia mun tekemisiä täällä Helsingissä ja myös politiikassa. Ja wow. Et esimerkiksi viimeksi sain kutsun kunnan johtajalta, että soito, että hei, tulisit suoraan käymään Kontiolahdella. Ja kävin siellä ja kunnan johtaja piti mulle pientä briefiä kunnan kehityksistä ja erilaisista niin kuin asioista ja lähetin myös paljon terveisiä Helsinkiin ja muille päättäjille. Ja samalla kävin mun ensisijaisessa niin kuin yläkoulussa, jossa muun muassa yhteiskuntatunnin luokalla oli paljon minusta kuvia, eri lehdistä niin kuin otettuja kuvia seinässä niin kuin riposteltuja. Ja pidin siellä erilaisia puheita. Niiden pitäisi tehdä Sudan Side-museo, tiedätkö? No en mä tiedä, mutta opettajat oli hyvin, hyvin ylpeitä minusta ja pidin siellä erilaisia puheita muun muassa auditoriossa nuorille ja koin sen, että koin vahvasti aina, kun mä oon siellä käymässä, että on myös niin sanottu kotona. Niin se on sellainen tietynlainen päämaja sulle niin kuin sydämessä. Joo, ja sitten siellä oli tämä yhteisöllisyys oli niin vahva, vaikka siellä ei ollut monikulttuurisuutta ja muita niin kuin ulkomaalaistaustaisia, mutta silti tavallaan niin kuin, naapurustot ja muut tavallaan niin kuin, piti vähän niin kuin, yhtä ja tavallaan niin kuin, kyläiltiin tosi paljon muiden naapureiden luona ja tuottiin yhtäkkiä leivoksia ovelle ja kutsuttiin saunailtoihin ja saattoi olla jonkun naapurin Pertin kanssa saunaillassa ja lumihankeissa niin kuin pyörähtelemässä saunan jälkeen. Et siellä on, niin kuin, oli tämmöistä niin kuin vahvaa yhteisöllisyyttä. Jos käyt kaupassa maito-ostoksilla, niin saattaa olla, että kasseen myyjä kysyy kuulumisia ja jos ei nähnyt sua muutaman päivää, niin heti hän kysyi, että sinua ei näkynyt viikon. Tällaista oli myös todella paljon. Onko se vielä pysynyt näiden somenkin jälkeen? Et some kuitenkin muuttaa kaikkia asioita. Mä toivon, että siellä on edelleenkin se yhteisöllisyys. Ja mä uskonkin, että siellä on edelleenkin se yhteisöllisyys. Ja kuitenkin kyse on pienestä paikkakunnasta, jossa kuitenkin niin kuin pitkälti tunnetaan ja tiedetään nimeltä. Ja kaikki on niin kuin tuttuja niin kuin, ainakin kasvojen perusteella vähintäänkin. Kyllä uskon, että siellä ihmiset kyselee aina paljon kuulumisia. Ja siellä on pieniä kahviloita ja pieni kirkkokylän tori. Se kuulostaa sellaiselta paikalta, mihin sä ehkä haluat mennä eläkkeellä sit myöhemmin. Tai sä varmasti käyt siellä tosi monta. No nytkin, nytkin tälläkin hetkellä Kontiolahti on sellainen niin kuin paikka, aina kun tulee vähän kiire, tämmöinen kaupunki. Kiire pitää stressaantuneena, niin se on sellainen kuin henkähdyspaikka mulle, niin että sillä tulee käytyä usein. Ja,
Ja tuo kuulostaa hyvältä, ja tuo kuulostaa tosi hyvältä sulle, että sulla on semmoinen paikka, ja sä oot löytänyt ja pystynyt niinku käyttämään sitä, niinku, että siinä on niinku molemmin puolista hyötyä, että sä käyt siellä, ne näkee, että hei, tämä kaveri on kasvanut täällä, se edustaa meitä siellä, ja sitten samalla sä pääset hengähdyttämään. Miten sä päädyit tänne Helsinkiin? Mutta ehkä tällaista paklaavaa ja tämmöistä niinku monikulttuurisuutta, mitä nyt meillä täällä Helsingissä on, niin ei ehkä ollut siellä. Että siellähän syötiin paljon niinku niin sanottu perinteistä ja niinku suomalaista niinku Karjalan piirakaa ja kaikkia muita. Niinku Helsinki on tämmöinen hyvin, hyvin monikulttuuri, jossa on niinku erilaisia kulttuureita ja erilaisia niinku herkkuja. Niinku tässäkin meillä nyt baklava, joka on, mistä hän on alun perustunut Lähi-idästä. Varmaan jostain Syyriasta. Kaikki sanoo, että se on niiden. Se on vähän Syyriasta ehkä alun perin tai Turkista. Lähi-idästä tehty, ja tuo on kyllä totta, mitä sä oot sanonut, että jos silloin kun me oltiin Ysärillä, niin olin varmasti baklava kaupoissa, mutta se ei ole yleistynyt samalla tavalla. Shish kebab-paikkoja oli varmasti, mutta se ei ole yleistynyt samalla tavalla. Et se on tullut tietyllä tavalla 2015 jälkeen, mä sanoin, että tämmöinen Lähi-idän buumi on kasvanut. Ja kyllähän esimerkiksi pienen paikakunnan kasvatille Helsinki on ensikertalaisena, kun tänne muuttaa, niin kuin vähän niin kuin menisi johonkin New Yorkiin tai miljoona kaupunkiin. Oliko sulla sellainen fiilis? Oli sellainen fiilis, että se oli myös niin kuin tavallaan niin kuin aina, kun on tämmöiset niin kuin koulujen päättäjäiset ja lomat, kunhan mulla oli täällä myös sukulaisia Helsingissä. Mm. Se oli niin kuin tavallaan niin kuin ehkä vuoden niin kuin odotettuimmat tai kohokohdat, että tulee käyty Helsingissä, ja sitten aina saa kertoa kaikille, että minä kävin nyt viikonloppuna Helsingissä. Mulla on lössiä stadista, ja kyllä, mitä se sanoo. Kyllä, niin että olin Helsingissä, ja kesällä tarkoituksena käydä Helsingissä. Ja no, vaikka kesäisin aina olin tuolla poimimassa mansikoita ja mansikapoimijana. Ja siellähän oli, niin kuin, että piti myös saada omat rahat, niin kuin taskurahat. Kesäisin aina mentiin sitten mansikatiloille ja myös poimittiin niin kuin marjoja. Mutta Helsinki oli aina silleen, niin kuin jes, että on käynyt Helsingissä ja saanut vähän ihmeteltyä näitä metroita. Ja et, niin kuin, meillähän siellä esimerkiksi linja-autot kulkee joskus 2 tunnin välein, et, kun täällä sitten ihmisillä on kiire. Esimerkiksi metron, joka lähtee, seuraava metro saattaa lähteä 2 minuutin päästä, sitten silti ihmiset juoksee sen perässä. Se oli mulle niin kuin iso juttu, että mitä ihmeitä. Mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä. Et mitä ihmiset tekisi, jos nehän menisi johonkin niin kuin Kontiolahdella vaikka viikonloppuksi, ja sitten sunnuntaina niin kuin bussit kulkee 2-3 tunnin välein. Mutta tavallaan niin kuin Helsinki on iso kaupunki, täällä on erilaiset ehkä elämäntavat, kiireellisyys kuuluu tähän kaupunkielämään, ja se oli ehkä ymmärrettävää. Mutta oli aina kiva nuorena niin kuin päästä tänne Helsinkiin ja käydä. Esimerkiksi silloin oli tuolla päärautatieasemalla oli semmoinen McDonald's, joka oli hyvin suosittu nuorten. Sokoksen mäkkäri. Joo, mä ollut siellä kesätöissä. Joo, se oli hyvin suosittu nuorten niin kuin keskuudessa, ja aina piti käydä siellä ja kertoa sitten. Sitten kun palataan sinne Kontiolahdelle, että mä olin Sokoksen mäkkärillä. Mä olin siellä mäkkärissä. Kävin vessassa kirjoittaa mun nimen sinne. Syötiin siellä kavereiden kanssa, ja se oli sulle niin kuin. Olitko sä kuitenkin miettinyt aina silleen nuorena, että hei, mä muutan Helsinkiin, että mä en aio pysyä täällä Kontiolahdessa? Tai ainakin, että mun pitää muuttaa Helsingin jossain vaiheessa? No ehkä se oli jollain tavalla niin kuin tiedossa. Vähän ehkä tiedossa, että kyllähän meidän perheessä puhuttiin paljon muutoksista, ja puhuttiin myös jopa niin kuin siitä, että ehkä jossain vaiheessa muutetaan ulkomaille. Mutta sitten niin kuin tehtiin sitten se päätös, että muutetaan Helsinkiin. Ja siinä varmaan osittain liittyi siihen, että meitä oli sen verran paljon sisaruksia, äiti oli yksinhuoltajana, ja siellä oli tämmöistä, niin kuin ei ollut ehkä oman kielisiä ystäviä äidille, ja kaikki kaverit oli Helsingissä, sukulaiset, et myös niin kuin koettiin, että ehkä kun on ollut erilaisia myös niin kuin tämmöisiä niin kuin rasistisia tilanteitakin, oli paljon, ja niin oli silleen, että vähintäänkin sitten muutetaan Helsinkiin, et siellä on niin kuin enemmän mahdollisuuksia. Siellä niin kuin Helsinki on paljon kansainvälisempi kuin tämä pieni paikkakunta. Se oli myös ehkä suurimpi syy, miksi muutettiin Helsinki. Tämä on kansainvälinen kaupunki. Täällä ei ehkä koeta yhtä paljon esimerkiksi
syrjintää oman taustansa takia kuin esimerkiksi näissä pienissä paikkakunnilla, missä tuolla niin kuin on ehkä arkipäivässä tämmöiset ehkä niin kuin ihmeelliset katset ja jopa suoraan, että saanko koskea sun hiuksia. Mm. Sullahan on hyvin outot hiukset ja tukka ja kaikkea tämmöistä. Ja ehkä jopa suoranaiset rasistiset niin kuin haukkumassanat. Et se oli syy, miksi muuttiin Helsingin. Mm. Että pystyisi... Siinä on monia syitä, mutta siinä on myös sekin syy, että täällä tehdään isommat päätökset. No ehkä. Se oli vaan vitsi. Niin. Ja sitten tietenkin niin kuin myös syynä oli myös se, että et on myös itse muslimitaustaisesta perheestä ja ehkä tämmöiset niin kuin myös uskonnolliset niin kuin elementit, kuten vaikka halal ruoka, niin sen saatavuus niin oli siellä äärimmäisen heikko. Mm. Niin mä muistan, että meillä joskus jopa kuljetettiin niin kuin autolla 5-4 tuntia henkilöautolla Helsingistä jotain niin halal elintarvikeita. Et se oli myös ehkä näitä suurempia syitä myös, että koitin, että myös niin kuin, että Helsingin on sellainen kaupunki, missä voisi yhdistää samaan aikaan sitten omaa suomalaisuutta ja myös niin kuin omaa kaikkia muita taustoja ja muita identiteettiä. Se jotenkin näkyy päivittäisessä elämässä. Kyllä. Semmoinen tietynlainen haaste. Mm. Ja täällä niin kuin sitä on ehkä vähän vähemmän. Joo. Ja ehkä joku päivä sinnekin tulee sitten halal-kaupat ja baklavatkin näkyy no, siellä. No toivotaan. Kyllä mähän uskon, että tällä hetkellä siellä on niin myös avattu paljon myös uusia ravintoloita. Mm. Siellähän on myös paljon nyt kebab-ravintoloita ja varmaan myös baklava-paikkoja, uskoisin. No niin, kova. Mä haluan kysyä silleen, että kun tuli Helsinkiin, niin missä vaiheessa niin politiikka tuli sulle niin läheisemmäksi? Oliko se semmoinen asia, mitä sä mietit jo nuorempana, että hei, mun pitää vaikuttaa asioihin, vai tuliko se perheestä, mistä se tuli? No ehkä mun perheessä ei ole muita politikoita, että ehkä sillä tavalla niin sanottu perinteinen tapa, että perheessä joku on ollut politiikassa mukana ja sitä kautta on saanut vaikutteita, että mulla ei ehkä ollut siihen mun elämässä läsnä, mutta ehkä enemmänkin ehkä kouluaikoina on ollut sellainen nuori, joka on aina halunnut vaikuttaa yhteisiin asioihin ja on ollut aina kiinnostusta niin kuin tämmöistä yhteiskunnallisista asioista. Ja sitten ehkä niin sanottu herätys tähän poliittiseen maailmaan. Poliittinen herätys tapahtui ehkä silloin joskus 2000, olikohan siis 2000, niin silloin niin joskus perussuomalaisten ensimmäisen jytkyn myötä. Et silloin huomattiin, että ilmapiiri on yhtäkkiä Suomessa muuttunut hyvin, hyvin haastavaksi ja muun muassa rasismista on tullut hyvin arkipäivää. Ja silloin oli myös sellainen tilanne, että en halunnut olla itse se, joka vaan valittaa, vaan haluaisin itse tehdä asioille jotain. Ja silloin... varmaan ehkä jonkunlainen aktivismi oli niin kuin syntynyt minussa ja lähdin ehkä silloin mukaan semmoista niin kuin pienellä panoksella ehkä alkuun niin kuin poliittiseen niin kuin liikeeseen ja olin aina yksittäisten eduskuntavaaliehdokkaiden tukiryhmissä tukemassa heidän niin kuin, pyrkimystä eduskuntaan ja sitä kautta sitten myös niin kuin on pikkuhiljaa aina vahvistunut oma poliittinen ehkä tämmöisen niin kuin halukkuus, että halusin itsekin lähteä. No, ajatus oli sitten sen verran kypsää 2012. Mm. Silloin sitten lähdin ensimmäistä kertaa tavoittelemaan Helsingin kaupunkin valtuustopaikkaa ja olin silloin sitten kuntavaaleissa ehdolla. Mm-hmm. Joo. Sitten tietenkään en silloin heti päässyt valtuustoon ja pääsit varavaltuustoon. En edes päässyt varalle. Mä sain silloin, muistaakseni, alle 100 ääntä. Sain 91 ääntä. Mm. Mutta se oli mulle silleen kuitenkin niinku, hyvä tämmönen, niinku, alku mun poliittiselle uralle, koska koin silloin vahvasti uutena helsinkiläisenä, että on 91 ihmistä, jotka ovat antaneet heidän ainoa äänensä ja luottamuksensa. Ja ajattelin, että minä voin ajaa parhaiten heidän asioita. Mm. Et se oli mulla niinku, heti sitten vaalien jälkeen liityin puolueen jäseniksi, lähdin aktiivisemmin mukaan puoluepolitiikkaan ja sitten 2016 minut valittiin myös puolueen puoluevaltuuston
varapuheenjohtajaksi, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi ja samalla Suomessa ensimmäinen tummejohon, joka on valittu suomalaisen puolueen puoluejohtoon. Mm. Oletko sä Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja pelkästään Helsingissä vai niin kuin maanlaajuisesti? Mä olin ihan koko Suomessa ja valtakunnallisesti koko puolueen puoluevaltuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja. Wow. Ja sen jälkeen sitten jatkoin sitä poliittista aktiivisuutta ja 2017 minut valittiin Helsingin kaupungin valtuustoon. Eli toisin sanoen sä lähit niinku politiikkaan silleen, että sä halusit ekaksi tehdä. Sä halusit kokea, että hei mä oon tekemässä jotain, että et mä oon jollain tavalla tässä prosessissa mukana. Ja sit sä olit eri ihmisten vaalitiimeissä ja siitä sä sait kokemusta. Ja siitä mä sain tietenkin kokemusta. Ymmärrystä. Joo, kyllä, mutta myös jopa ennen siitä mä itsehän järjestin erilaisia niin kuin aktivismiin, niin kuin esimerkiksi mielenosoituksia on ollut järkeämässä ja on ollut niin kuin tavallaan järjestämässä erilaisia tapahtumia. Muun muassa 2015 on ollut järkeämässä Suomeen yksin maahan tulleilla turvapaikanhakijoilla niin kuin erilaisia tapahtumia, muun muassa haastamassa isoja suomalaisia firmoja, kuten vaikka Elisa, DNA, Sonera, ja muun muassa Finlayson ja muita myös suomalaisia kotimaisia niin kuin firmoja. Ja sitä kautta myös niin kuin mähän olen tehnyt koko ajan sitä aktivismia. Mm-hmm. Mä olen edes muun muassa joulun alla aina jakanut ruokakasseja vähävaraisille Helsingissä. Muun muassa 2015 jaettiin 5000 ruokakasseja eri puolilla Suomea. Mm-hmm. Myös Kontiolahdella jaettiin ja lähetin myös sinne niitä lahjakasseja. Muun muassa työttömien yhdistykset jakoivat sitten eteenpäin. Eli tavallaan niin kuin mä huomasin sen, että mä oon tehnyt jo pitkään sitä aktivismia, mutta huomasin, että todellinen muutos aina tapahtuu myös isoissa taloissa. Siellä, niin kuin missä tehdään, missä on valta, siellä, missä tehdään poliittisia päätöksiä. Ja ajattelin, että mun pitää myös pistää itseni likoon ja lähteä myös ihan kunnolla tosissani kääriä hihat ja lähteä mukaan politiikkaan. Mä oon ollut itse monissa mielenosoituksissa ja sitten yksi mun ystävä, niin kun, se on ratikkakuski, niin sitten se on tosi hauskaa ja se heittää tämän puolen läpäällä. Se on silleen, mä muistan, mä oon silleen, että hei, missä sä oot, miksi sä oot tässä mielenosoituksessa? Ja sitten se oli silleen, että kuuntele, että ootte ihan turhiita, vaan blokkaatte mun työpäivää, tietysti, että mä pystyn ajaa ratikkaa tässä, menkää huutele muualle. Mutta se heitti sen ihan läpällä. Tällainen kaveri mielessä, mutta mä vaan mietin silleen, että kuinka niin kuin hyödyllinen mielenosoitus on? Miten sä näet sen asian? No mä kyllä näen, että tämmöisellä kansalaisyhteiskunnalla ja aktivismilla on myös todella iso rooli meidän yhteiskunnassa. Kaikki isot poliittiset muutokset yleensä myös saavat alkuunsa tämmöisistä niin kuin mielenilmauksesta, aktivistien niin kuin itsensä likoon laitamisesta ja tietenkin nämä mielenosoitukset myös luovat jonkinlaista painostusta tavallaan niin kuin myös päätöksentekoon ja päättäjiin. Että ihmiset vaativat parempaa, ihmiset vaativat muutosta. Jos ihmiset eivät osoita mieltä, jos ihmiset eivät nosta näitä epäkohtia keskusteluun ja esille, niin ihan voi olla, että sitten ne pieni piiri vain tekee näitä päätöksiä, jotka ei välttämättä huomaa näitä epäkohtia. Mä mietin vaan, että kuinka strateginen se mielenosoitus on, että monesti, kun on ollut aika monessa, no se varmaan riippuu aika paljon siitä asiasta, että minkä asian, jos on nyt joku semmoinen globaali poliittinen asia, niin Suomen mielipide yleisestikin jossain globaali konfliktissa, niin ei ole hirveä. Esimerkiksi puhutaan Burman tilanteista, missä rohingoja sorretaan, niin Suomelle ei ole hirveästi sanoa, tai silleen, niin kuin, että vaikka Suomi sanoisi, niin ketä ei kiinnosta. Siellä on Kiina Burman takana ja siinä on niin kuin isot maat ja isot poliittiset asiat siinä. Mutta sitten taas on toisia asioita, mitkä on niin kuin oikeasti vaikutettavissa, että Suomen sisäisiä asioita. Niin näet sä, että onko kummat, niin, että et miten tämä. No kyllä mä ymmärrän täysin turhautumisen. Ja turhautumista ja se on myös. Koen sen itsekin välillä samaa, mutta kuitenkin uskon siihen, että Suomi on myös aktiivinen vaikuttaja myös globaalissa kysymyksissä. Me olemme osa niin kuin,
kansainvälistä yhteisöä. Suomi on mukana monissa rauhanprosessissa maailmalla ja kuunnellaan todella paljon Suomea erityisesti näissä rauhankysymyksissä. Ja nyt nykyään maailma on hyvin niin kuin tämmöinen globaali ja kaikki on somessa. Mun mielestä se on hyvä, että myös rohinkojen ja muun muassa uikurien ja kaikkien sorrettujen ihmisten niin kuin asiat myös nostetaan täällä Suomessa. Me voidaan myös meidän päättäjät, ministerit, muun muassa ulkoministeri, voi myös viedä näitä keskusteluja eteenpäin. Muun muassa muiden ulkoministereiden tapaamisissa, että sitä ei koskaan tulisi vähätellä, että jollakin mielenosoituksella ei ole painoarvoa, koska asia on globaali asia. Mä uskon, että jos katsot vaikka ilmastonmuutos on tällä hetkellä niin kuin tämmöisen niin kuin aikamme ehkä suurin haaste. Ja jos katsot sen vaikka ruotsalaisen koululaisen niin kuin koulujen lakko, kuinka paljon ne on synnyttäneet niin kuin keskustelua ilmastonmuutoksesta ja nehän on saanut, siitähän on tullut globaali liike, että myös Suomessa koululaiset niin kuin olivat koululakossa ilmastonmuutoksen takia. Sehän on luonut valtava paine valtioille, kaupunkeille. Moni kaupunki on julistautunut mukaan lukien Helsinki ilmastohadan tilaksi. Ja tämmöiset niin kuin muutos on lähtenyt yksittäisestä henkilöstä, joka on myös ruotsalainen, vaikka kyse on globaali kysymyksistä. Että tavallaan niin kuin, nyt kun ollaan tämmöisessä niin kuin hyvin globaali maailmassa, niin ja tietenkin niin kuin olemme kaikki niin esimerkiksi se kaveri, mikä se Floyd. Joo, se yhdysvaltalainen. Joo, niin joka, sekin sit somen kautta kaikki jakaa sitä, niin siitä tulee isompi kaiku. Joo, mehän ollaan niin kuin me kaikki nyt tällä hetkellä niin riippumatta niin kuin iästä, olemme niin sanottu somesukupolveja. Eli somella on iso valta, miten nyt tällä hetkellä nostetaan eri kysymykset. Et somella on enemmän valtaa tällä hetkellä kuin esimerkiksi perinteiset valtamediat. Miten korona on muuttanut Helsinkiä sun mielessä? Tai Suomea ylipäätänsä, mutta Helsinki, kun sä oot vastuussa Helsingistä. No, korona on oikeastaan, voidaan verrata hyvin 90-luvun lamaan, sen aiheuttamiin työttömyyteen. Me tiedetään, moni on tällä hetkellä lomautettu, irtisanottu, työttömyys on lisääntynyt. Pienyrittäjillä on vaikeaa. Todella paljon vaikeuksia ja erityisesti ehkä se on eniten iskenyt nuoriin, erityisesti Helsingissä. Ja erityisesti palvelualat on alat, jotka on kärsinyt eniten, matkailualat, kahvila-alat, ravintola-alat. Mitkä on iso osa todellakin meidän niin kuin joka päivästä niin kuin elämää ja tuovat niin kuin elinvoimaa meidänkin kaupunkiin. Ja se on todella ikävää ja se on tosi surullista nähdä, kun ihmiset menettää niin kuin työpaikkoja. Ja se vaikuttaa mielenterveyteen. Se vaikuttaa mielenterveyteen ja tietenkin niin kuin moni on myös menettänyt rakkaita ihmisiään ja moni on kuollut tähän koronaan. Sä oot itse sairastanut koronaan. Millaista se oli? Olen sairastanut koronaan silloin alkukevästä ja myös moni tuntemani ihminen on kuollut koronaan. Moni myös muslimiyhteisön niin kuin arvostama henkilöitä on kuollut tähän ja on käynyt muutama kertaa hautausmaalla nyt tänäkin vuonna. Että tavallaan tämä on koskettanut meitä kaikkia. Ja tietenkin ehkä tästä, jos on jotain opittu, on se, että korona on muuttanut todella paljon meidän elämää. Se on opettanut tosi paljon. Se on opettanut tosi paljon siitä, että esimerkiksi kuinka yhteisö, oma yhteisö ja yhteisöllisyys ja oma perhe on tärkeä. Ja tietenkin mä oon ollut itse karanteenin aikana täysissä eristyksessä ja silloin
ihmismielessä käy paljon ajatuksia ja ehkä silloin kokin itse kovin tämmöistä niin kuin yksinäisyyttä silloin ehkä ja olitko silloin niin kuin ihan täysin yksin? Olin täysin yksin. Perhe oli toisessa huoneessa tai no, tai siis mä asun yksin ja tietenkin kukaan ei voinut tulla vierailemaan ja enkä voinut poistua omasta kämpästä ja että tavallaan niin kuin, sehän on myös ihan tutkimustenkin mukaan korona on ja lisännyt yksinäisyyttä erityisesti niin kuin eläkeläisten ja ehkä niin kuin vanhusten yksinäisyyttä, kun ne kyllä riskiryhmään, heidän luona ei voi vierailla. Ja nyt toivon mukaan nyt rokotteita saadaan pian kaikille. Ja nyt niin sanottu, tai voidaan nyt sanoa, että toivo on ilmassa ja kohta me tämä korona kukistetaan. Mutta sitten selkeän pitää myös miettiä, miten me voidaan niinku ihmisten niinku ahdinkoa lieventää ihmisten niinku pahanvointia. Sehän on niinku tuonut esiin meidän yhteiskunnassa piilevää eriarvoisuutta. Korona on iskenyt meihin kaikkiin, mutta eniten se on iskenyt ihmisiin, joilla oli entuudestaan myös niinku muita haasteita, terveyshaasteita, taloudellisia haasteita. Ja täytyy myös miettiä, miten me voidaan nyt korjata. Tässä pitää tehdä myös iso jälleenrakentamista. Tulee varmaan panostaa muun muassa mielenterveyspalveluihin ja erityisesti sellaisen niin kuin matalan kynnyksen mielenterveyspalveluihin. Tietenkin pitää myös luoda uusia työpaikkoja. Mutta ehkä jos on jotain ehkä myös positiivista, mitä tästä voisi sanoa, on myös se, että ilmastonmuutoksen kannalta turhat matkustaminen on vähentynyt. Muun muassa esimerkiksi Helsingin kaupungissa virkamiehet aina matkustelivat erilaisiin kokouksiin maailmalla. Ja nyt tämä on opettanut meille, että me voidaan myös hoitaa ne etäisesti. Hoitaa nämä asiat niin myös sähköisesti. Ja etäkokoukset on niin yleistyneet ja mä uskon, että tämä on sellainen, mistä pitää myös pitää kiinni jatkossa. Mutta eikö siinä kuitenkin, tai silleen, että mä ymmärrän, että se on hyvä, että se vähentää matkakuluja, tai siis mä tarkoitan rasittaa vähemmän luontoa. Sehän on niin kuin isoin asia, mitä se rasittaa, tai miksi se on huono asia. Mutta toisaalta kanssa, että mä oon tehnyt myös podcasteja etäisesti, ja siinä puuttuu semmoinen tietty elementti, kun toinen ihminen on niin kuin oikeasti sun edessä. Se kommunikaatio on ihan eri tasossa. Me nähdään toiset, me jatkuvasti katsotaan, että okei, milloin toi puhuu, mitä toi kysyy, ja kehon kielet ja niin edelleen. Niin jotenkin mulle itselle henkilökohtaisesti, kyllä asiat pystyy hoitamaan, mutta se on vähän eri asia. Kyllä se on eri asia. Ja tietysti. Mä sanoin, että pitäisikö tätä tehdä vai ei, mä vaan sanoin itse, miltä se tuntuu mulle. Joo, totta kai, on siis tietenkin samaa mieltä ja aina tämmöinen niin kuin henkilökohtainen kontakti ja kasvotus, ja niin kuin, että hoidetaan asioita, on aina parempi. Stressi lieventyy. Joo, totta kai, mutta esimerkiksi mitä tulee tehdä niin kuin, kaupunkiin virkehenkilöiden niin kuin matkustaminen erilaisiin seminaareihin, konferensseihin, kokouksiin maailmalla yhdeksi päiväksi, jotta niitä voidaan hoitaa nykyään näitä ihan niin kuin etänä. Silloin niin kuin, tietenkin säästyy niin kuin verorahoja ja samalla niin kuin ilmasto kiittää. Kyllä. Nämä on sellaisia asioita, mutta nyt tällä hetkellä ehkä eniten itse odotan rokotteita, että saadaan kaikille. Nyt Helsingissä on nyt aloitettu muistaakseni eilen koronavirusta vastaan niin kuin rokotusta, ja se on aloitettu ainakin tällä hetkellä niin kuin hoitohenkilökunnalla, jotka työskentelee koronapotilaiden kanssa, koska ne on tuolla niin kuin rintamalla, ne on se ryhmä, jotka taistelee heti koronavirusta tuolla eturintamalla. Sitten pikkuhiljaa varmaan sitten saadaan myös niin kuin ehkä myös iäkkäisiin ja riskiryhmiin ja niin edespäin. Toivon mukaan kevään mennessä rokotetta on saatu ja kaikki ovat saaneet. Pidän myös itse äärimmäisen tärkeänä, että me rokotetta saadaan kaikki. Silloin kun sä oot saanut rokotteita, niin
se ei ole vain sellaista, että sä vaan niin kuin autat itseäsi, vaan myös niin kuin, kun sulla on suojaa, kun sulla on rokotetta, niin se on myös välittämistä myös muita kohtaan. Täällä on paljon niin kuin riskiryhmiä kuuluvia ihmisiä, jotka voivat saadessaan koronavirusta jopa kuolla siihen, että tavallaan se on niin kuin vastuullista, että ottaa koronarokotetta, jos siihen tulee mahdollisuus vastaan. Miten, mä haluan kysyä vielä niin kuin sun henkilökohtaisen fiilikset, että miten, kun korona vähän vaikuttaa eri ihmisiin eri tavalla, millainen kokemus sulla oli niin kuin ihan sen oireen kanssa ja tälleen? No mä oon itse hyvin kiitollinen siitä, että mulla oli äärimmäisen lievät oireet. Sairastin tosi lievästi ja kyllä voin sanoa, että mulla ei ollut oikeastaan paljon oireita. Ehkä pieni kuumailua, hikoilua, tämmöistä niin kuin väsymystä oli, mutta ei mulla ollut mitään. On kuitenkin terve nuori mies, niin ehkä sillä tavalla ei mulla tullut mitään oireita. Mutta tietenkin niin kuin henkisellä tasolla se on henkisesti hyvin raskasta. Tulee niin kuin ahdistuneisuutta. Varsinkin se karanteeni ja kaikki karanteeni aikana ja kaikki tämmöistä, että sä oot niin kuin neljän seinän välillä ja sä et voi poistua korkeintaan, voit viedä vaan roskia. Ja silloinkin vältät, että siellä ei ole muita ihmisiä ja myös portaita etki hissillä. Tietenkin niin kuin yhtäkkiä on riistetty sun vapauden ja et voi liikkua, niin ihan tietenkin niin kuin, se on niin kuin haastaa mielenterveyttä. Joo, mä voin uskoa. Ja mä voin, tuossa tulee myös mieleen, että kuinka moni on oikeasti ollut silleen kipeä ja on silleen, että ei mulla koronaa, mulla on vaan pääkipeä tai mulla on vaan flunssaa tai jotain. Ja sitten on ollut menemättä vaikka testeihin. Tai ei tarvitse mennä testeihin, kun ei ole työpaikkaa esimerkiksi. Niin silloinhan, miksi sä turhaan meet jonkun flunssan takia sairaalaan, jos sulle oikeasti niin kuin, jos mä oon työtön ja mun ei tarvitse todistaa mitään tahoa, että mä oon kipeä, sen takia mä en pääse X, Y, Z eri paikkoihin, niin en mä niinku päänsärystä heti mene, jos se niinku alkaa vähän sen niinku normaalitilanteessa. Koronatilanteessa ehkä pitäisi mennä. No tietenkin nyt, kun ollaan tässä tilanteessa, niin on äärimmäisen suositeltavaa, että jos on vähänkin oireet, niin. A, ettei ainakaan mene niin kuin mihinkään tapahtumiin, mihinkään niin kuin tapaamaan muita ihmisiä. B, että mahdollisimman nopeasti myös pyrkii pääsemään testiin. Koska silloin kun testataan paljon ihmisiä, silloin myös niin kuin tiedetään, että niin kuin, onko korona vielä ja kuinka paljon. Ja se on oikeanlaista tilastoa. Oikeanlaista tilastointia tietenkin. Ammattilaisille. Kyllä. Ja samalla niin kuin tiedät, että nyt olet karanteenissa ja erilaiset ihmiset kuitenkin sairastuvat eri tavalla ja jotkut tosi lievästi, jotkut niin kuin heti oireilevat todella pahasti. Että nyt tällä hetkellä suositus on se, että jos on vähänkin niin kuin oireet, jotka viitaa siihen, niin on hyvä mennä testiin. Mieluummin testaa niin kuin vähän enemmän kuin on testaamatta. Niin. Aivan. Ymmärrän. Mietin vaan, että puhutaan niin kuin työllisyydestä ja tällaisesta. Mitä sä näet niin kuin tulevaisuudessa, kun 2021 tulee uudet vaalit, niin miten sä näet, että mitä sä haluat tuoda pöytään tai nostaa esille niin kuin työllisyyteen tai nuorisotyöttömyyteen tai nuorisosyrjäytymiseen? Nehän periaatteessa niin kuin liittyy kaikki yhteensä. Et mikä on sun mielestä se haaste, mitä pitäisi korjata tai pyrkiä? No tietenkin niin kuin, tämä työllisyyden hoitaminen on iso yksittäinen niin kuin, iso kokonaisuus tavallaan niin kuin tästä koko kokonaisuudesta. Ja nyt ensi vuonna me siirrytään tähän kuntokokeiluun, joka tarkoittaa sitä, että Helsingin kaupunkin kuntien vastuulle siirtyy muun muassa työllisyyden hoito. Muun muassa esimerkiksi nuorten työllisyyden hoito, maahanmuuttajien työllistymiset ja myös pitkäaikaistyöttömien hoitaminen siirtyy suoraan. Miten se on ollut aikaisemmin? Aiemmin se on ollut tuolla ELY-keskuksessa, eli TE-toimistot hoiti, se oli tuolla valtion puolella. Okay, ja nyt se siirtyy kunnan vastuulle. Kuntien pitäisi niin kuin järjestää näitä erilaisia koulutuksia ja työvoimakoulutuksia ja erilaisia niin kuin
työllisyyttä edistävät toimia. Ja nyt kun me tiedetään, että koronan myötä monen nuori on menettänyt työpaikansa erityisesti palvelualoilla, ja meillä tulee paljon olemaan niin työttömiä nuoria, niin vastuu on tosi iso, ja silloin pitää tietenkin panostaa siihen. Tietenkin jokainen on yksilöllinen ja pitää katsoa yksilöllisesti, mutta tärkeintä on se, että jos on mahdollisuus jälleenkouluttautumiseen, miettiä, että jos on ollut vaikka aiemmin palvelualoilla kassalla töissä, jos on nyt vaikka mahdollisuus vaikka kouluttautua vaikka valokuvaajaksi tai jotain muuta. Eli tavallaan niin kuin, tilanne on nyt erilainen. Ja kaupungin vastuulla on mahdollista ihmisiä jälleenkouluttautumiseen, myös hoitaa heidän työllistymistä, rakentaa puitteet, että ihmiset voivat niin kuin löytää jälleen paikansa yhteiskunnasta. Onko sulla tietoa, että kuinka moni ihminen käyttää hyväksi näitä palveluita, niin kuin jälleenkouluttautuminen tai uuteen alaan tai niin kuin kouluttautuminen? Tai siinä on semmoinen pieni kynnys. Hei, mä oon opiskellut jotain tiettyä alaa, mä haluan tehdä sen tietyn alan töitä, ja se voi olla ehkä sen henkilön niin kuin intohimo, mutta sitten ei löydy nyt vaan töitä syystä X, Z, Y, niin löytää uusi identiteetti, miten sä motivoit, koska se tapahtuu täällä, se kemia. Kaikki me pystytään aika lailla samoihin asioihin keskivertoisesti, mutta sitten se on aika paljon täältä, että jos sä pystyt sanoa oikeat sanat tai kohdella sitä henkilöä oikealla tavalla, niin silloin ihminen tekee sen tai pystyy tai löytää innostuksen siihen. No mä varmasti uskon, että tietenkin, kuten sanoit, että ihmisen pitäisi innostua jostain, niin kuin, jos se haluaa, että se tuottaa tulosta. Mutta silloin, kun ollaan työttömänä ja on työttömyysjakso päällä, niin tietenkin niin kuin oma niin sanottu valmentaja on jokaisella. Silloin esimerkiksi tällä hetkellä TE-toimistossa siellä asiakkaan olevilla jokaiselle henkilölle on oma niin sanottu virkahenkilö, jonka kanssa tehdään suunnitelmia, jotka liittyy työllistymiseen tai kouluttautumiseen. Ja silloin suunnitelmassa, omassa henkilökohtaisessa suunnitelmassa yleensä otetaan huomioon kaikki tietenkin niin aikaisemmin osaaminen, kiinnostuksen kohteet ja tietenkin niin kuin yleinen tilanne, mikä on työllistymismahdollisuudet eri aloilla. Ja tarkoitus on tietenkin, että ihminen jokainen löytää, mitä häntä kiinnostaa. Ja tärkeintä on tietenkin, että ihmiset työllistyvät. Ja mitä enemmän työssä käyviä ihmisiä, myös sitä vähemmän myös, tai silloin myös niin säästyy paljon muita resursseja. Mitä sä oot miettinyt niin kuin kevyt yrittäjyyteen tai yrittäjyyteen? Ootko pohtinut, että miten voisi auttaa nuoria innostumaan vaikka yrittämisestä niin sanotusti, että Suomessa on, tai aika moni sanoo näin, että Suomessa on vaikea yrittää johtuen verotuksista ja tällaisista asioista. Mitä sä sanoisit siihen? No tietenkin on äärimmäisen tärkeää, että jokainen löytää, mitä häntä kiinnostaa. Joitakin kiinnostaa yrittäjyys, joitakin ei kiinnostaa, joitakin kiinnostaa taas vaan palkan saaminen, ja se on myös tämmöinen niin kuin hyvin yksilökohtainen asia, mutta tietenkin on myös äärimmäisen tärkeää, että meidän koulujärjestelmä tukee mahdollistaa jo hyvissä varhaisessa vaiheessa, että nuoret, niin kuin niillä on niin kuin laaja näkemys tavallaan niin kuin eri aloista, mitä tulee yrittäjyyteen, ja nythän on näitä erilaisia myös niin kuin, pikkuyrittäjät niin kuin nimellä myös erilaisissa kouluissa. Esimerkiksi mun pikkosisko on myös tuolla Martsari-koulussa Vantaalla myös erään oman koulun pikkuyrittäjissä. Eli tavallaan niin kuin, koulussakin tehdään paljon hyvää duunia, mutta tavallaan niin kuin, on samaa mieltä siitä, että pitää niin kuin luoda myös puitteet, rohkaista nuoria myös kokeilemaan, ottamaan riskiä. Ja on myös todella tärkeää, kun ihminen ottaa riskin perustaa yritystä, että tavallaan jos tämä kaattuu, niin että se aiheuttaisi niin kuin mahdollisimman vähän vahinkoja. Että ihminen ei menettäisi omia luottotietoja, eikä siitä aiheutuisi niin sanottu henkilökohtainen konkurssi. On tosi tärkeää, että muun muassa
tämmöisen niin kuin alvialarajan nostaminen, että tavallaan niin kuin voi myös kokeilla. Tälläkin hetkellä voi perustaa toiminimen. Ja 10 000 euron saakka lähettää laskuja, jolloin ei tarvitse myös, että ei ole myös silloin alvivelvollinen. Se on vuosittain. Se on vuoden ja vuosittain. Että nämä myös, rohkaista ihmisiä myös kokeilemaan. Jos on hyvä liiketoiminta-idea, niin voi aina kokeilla. Aina ei tarvitse heti aloittaa isosta, vaan aina kokeilla. Voi kokeilla pieni, ottaa pienet askeleet, kokeilla, onko tämä toimiva. Voi aina kysyä myös apua muilta. On meille erilaisia esimerkiksi Helsingissäkin yrityskiihduttamoita. On meillä näitä erilaisia ihmisiä, joilta voisi kysyä yritykseen perustamiseen liittyviä asioita. Et apua aina on saatavilla, jos vaan osaa etsiä. Mutta mitä tulee, jos on nuori, niin ohjaamot on sellaisia ehkä paikkoja, mihin kannattaisi mennä keskustelemaan. Ja sieltä varmasti saa oikeat neuvot, miten pitäisi edetä eteenpäin. Toi ehkä viimeinen osa tätä työttömyys lama keskustelu, niin, mikä on tosi masentavaa. Mutta se on, se on todellisuus. Joo. Todellisuus on aina vähän karu. Mutta yksinäisyys, ja varsinkin nuorissa, ei pelkästään vanhuksissa, yksinäisyyttä niin kuin esiintyy. Korona on jotenkin kiihdyttänyt sitä tavallaan, kun ei ole mitään sosiaalisia tiloja, baareja tai festareita, nämä kaikki niin kuin vaikuttaa myös siihen yksinäisyyteen. Mutta mitä sä näet? Mut ennenkin tätä koronaa moni on kokenut yksinäisyyttä. Mitä sun ajatukset tästä on? Mitä pitäisi tehdä? Mitä me voidaan niin kuin kaikki yhdessä kamppailla tätä vastaan? Koska se ei ole vain sellainen asia, että no, toi nyt on asia, vaan se vaikuttaa, kaikki vaikuttaa kaikkiin. Joo, kaikki vaikuttaa kaikkiin ja on samaa mieltä ja yleensä puhutaan tosi paljon vanhusten yksinäisyydestä ja se on myös hyvä, että puhutaan, koska sitä on aika paljon. Mutta siihen yleensä helposti siinä keskustelussa myös sivutetaan nuorten yksinäisyyttä, erityisesti nuorten miesten ja alle 30-vuotiaiden nuorten keskuudessa esiintyy todella paljon yksinäisyyttä, moni asuu yksin. Ja ei ole ehkä välitettävästi sosiaalisia verkostoja, ja nyt tämmöiset niin kuin karanteenit ja rajoitukset ja korona, kaikki tämmöiset ehkä työttömyys, on myös niin kuin ensisijaisesti niin kuin lisännyt monien niin kuin ahdistusta ja yksinäisyyttä ja paha oloa. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että on myös meillä toimivat tukiverkostot, jotka pitää ihmistä koppiin silloin, kun ihminen tarvitsee. Esimerkiksi tässä tulee, että pitää olla näitä matalan kynnyksen mielenterveyspalveluita. Ei tarvitse odottaa niin pitkään, että tilanne on niin paha, vaan silloin kun heti ei jaksa, on hyvä, että on tämmöisiä niin kuin ilman ajanvarauksia. Voi aina käydä jossain keskustelussa ammattilaisten kanssa omasta jaksamisesta, mielenterveydestä, koska tosiaan mielenterveys on sellainen asia, josta pitää huolta. Meillä Suomessa moni sairastaa mielenterveyttä ja moni jää työkyvyttömyyseläkkeelle hyvin myös nuorena mielenterveyden takia. Ja se on sellainen asia, joka on ehkä tällä hetkellä Suomen ehkä yleisimpiä, niin kuin, jotka tavallaan niin kuin aiheuttaa myös yhteiskunnalle paljon isoja kuluja. Mutta myös me säästetään niin kuin ihmishenkiä, ihmisten terveyttä ja myös yhteiskunnan kuluja. Jos me panostetaan siihen myös oikea-aikaisesti ja myös niin kuin matalan kynnyksen mielenterveyspalveluun, niin että ihmisten ei tarvitse mennä pitkiä Kelan niin kuin kuntoutusterapiajaksoja, vaan niin kuin, että on tällaisia pienimuotoisia tukia, jotka on tarjolla. Mitä tulee myös niin kuin yksinäisyyteen, tietenkin on myös tärkeä sillä, että myös niin kuin tämmöinen yhteisön solidaarisuus. Ja että jos sä tiedät, että sulla on ystävä, joka asuu yksin, tietenkin me ollaan kaikki kiireellisiä, mutta että muistetaan ja kysytään, soitetaan, laitetaan viestiä, että mitä kuuluu. Ja jos on mahdollista, että käyt moikkaamassa tai käyt kahvilla, että kaikki pienet niin kuin eleet on myös äärimmäisen tärkeitä. Se on myös niin kuin jotenkin tämä some, että se antaa sellaisen kuvan. Että sulla on kaikki hyvin.
Joo, en silleen, niin kuin, että mä saatan miettiä mun ystävää, joka asuu yksin. Mä oon silleen, että no, mä käyn katsoa sen some-fiidiä. Mä oon silleen, että sillä on kaikki hyvin. Mm. Tiedätkö, miksi mun tarvitsisi, niin kuin, ehkä mä häiritsen häntä, jos mä soitan hänelle. Joo. Ja sitten toinen henkilö ajattelee samalla tavalla musta. Mm. Ja sitten niin kuin, me kummatkin ollaan yksin. No. Tiedätkö, niin kuin, tommonen tietynlainen... Mm. Suomen just se ongelma on siinä, että sä et näe sitä ihmistä siinä. Mm. Koska jos mä näkisin sen kaverin kadulla, niin voi olla, että se olisi tosi silleen, että hei, no minne sä meet tästä? Mm. No mä en mene minnekään. No mennäänkö kahville? Okei, mennään kahville. Sitten me ollaan siellä tuntikausia. No kyllä se täytyy sanoa itsekin, kun olen jonkin verran somevaikuttajana ja olen paljon... Sulla se checkmark, mä oon kateellinen, mä haluan sen kanssa. Niin, mä oon tämmöisen niin kuin myös jonkinlainen niin kuin somevaikuttaja. Tulee myös niin kuin itselle sellaisia niin kuin tilanteita, että joudun monesti kysymään itseltäni, olenko nyt täysin oma itseni, olenko tässä nyt antamassa ihmisille vääränlaisen kuvan, että mulla on kaikki hyvin, vai onko mulla uskallusta sanoa nyt julkaista vaikka joku perus random story, jossa kerron, että mulla on nyt kaikki ei hyvin. Tai olla vaikka postaamatta mitään, vaikka viikon. Että tavallaan, niin kuin, kuten sanoit, niin some ei ole aina se todellisuus. Mm-hmm. Mutta on äärimmäisen tärkeä, että on ihmisiä, jotka soittaa sulle, kysyy, mitä kuuluu. Ja tässä nyt koronan aikana ja tämä vuosi ei ollut varmaan myös, millä kaikilla oli haasteita, ja tämä ei ollut mikään helppo vuosi. Ei. Ja mulle henkilökohtaisesti tässä tämä vuosi on ollut hyvin opettavainen sillä tavalla, että mulla on ollut henkilökohtaisessa elämässä paljon niin kuin haastavia tilanteita, ja myös mielenterveyden kanssa on ollut paljon haasteita, niin on auttanut tosi paljon, että on ollut ystäviä, jotka on aina soittaneet mulle, että mitä kuuluu, ja sitten aina siihen aina avautuu, ja sitten aina kun sanoin, että joo, sori, että mulla on tässä nämä samat tarina toistuu aina ja aina avautun sulle. Aina sanon, että ei mitään sulla, tämä on hyvä, että sä oot nyt sanonut. Ja mä mulla on ihan sama fiilis, että kokee, että on vaivaksi toiselle niin, ihmiselle. Niin, että sellainen tulee, se on normaali, että tulee se minun olo, että nyt että mä olen ehkä vaivaa, mutta mä uskon, että ystävät on kuitenkin, niin kuin, tosi ystävät on sellaisia, vähän niin kuin perhe, että sä oot koskaan heille vaivaa, ja niillä on aina aikaa kuunnella. Mm. Ihmisten, siis meidän murheita ja huolia. Ja mun ystävät on mulle todella tärkeitä ja mulle niin kuin tukiverkostoja. Ja on sellaisia ihmisiä, että mä niin kuin on täysin oma itseni heille ja avaudun ja kerron niin kuin erilaisista niin kuin huolista. Ja ne on sellaisia, jotka myös rohkaisia aina. Mm. Että jokaisella ihmisellä pitää olla ystävä, joka on sellainen niin kuin aina valmis kuuntelemaan ja rohkaisee. Mm. Sitten asia on se, että monilla ei ole sellainen ystävä tai sellainen ihminen omassa elämässä. Ja niitä on aika paljon meidän yhteiskunnassa. Mm. Mutta se lähtee myös niin kuin, se rohkeus itsensä kanssa, koska vaikka sulla olisi kuinka hyvät ystävät ja kaikki olisi kuinka hyvin, jos sä et itse niin kuin, yritä edes sitä 1%, sun pitää vähän se yrittää se, olla se rohkaisu soittaa, olla se rohkaisu tehdä asioita, mennä ulos tai pyytää apua, niin ne on tosi rohkeita asioita. Niin. Mutta kyllä täytyy myös sanoa, silloin kun on tämmöisiä mielenterveyden kanssa haasteita tai muutenkin elämässä ei ole kaikki hyvin, silloin myös avun pyytäminen on tosi vaikeaa. Tosi vaikeaa, se on todella niin kuin korkea kynnys. Ja mun mielestä on myös hyvä, että myös sun ympyröimä ystävä ja sun verkosto huomaa, että sä et ole enää se oma itsesi, että sulla on että sä oot muuttunut tai että tarvit apua. Ja onneksi nyt on esimerkiksi Mieli ry:n tämä chatti, että jos ei ole muita tukiverkostoja, siellä on ammattilaisia, että mä tällä kynnyksellä ympäri vuorokauden, mihin aina voi kirjoittaa ja kysyä, ja jos mieltä askarruttaa jotain. Mutta yksi semmoinen asia, mistä mä halusin puhua sunkaan, oli toi asia, mistä mä oon ollut tosi ylpeä. Että varsinkin joku henkilö, jonka mä tunnen, on tuonut tämän asian esille Helsingin kaupungin valtuustossa tai Helsingin kaupungissa ylipäätänsä anonyymi rekry. Et me ollaan puhuttu tässä podcastissa siitä, että kuinka hyvä juttu se on ollut, mutta mä haluan kuulla sun suusta, mikä on anonyymi rekry. Kerro vähän. No, lyhyesti sanottu, anonyymi rekrytointi on sitä, että työhakemuksessa poistetaan kaikki sellaiset
epärelevantti niin siihen työhön. Niin kuin ihon väri ja nimi. Kun sut palkataan, niin sillä ei ole mitään väliä, mitä sukupuolta sä edustat, minkä väristä sä oot, missä sä oot syntynyt, mikä on sun kotiosoite, kaikki tämmöiset, mikä on sun ikä, vaan sillä on vähän väliä sun kokemus, koulutus, osaaminen. Ja anonyymirekrytointi nostaa näitä asioita esiin, ja silloin jää kaikki tämmöiset niin kuin sukupuoli, ikä, nimi, osoite, tämmöiset, niin kuin, mitkä ei liity millään tavalla siihen työhön. Tän sen tarkoituksena on edistää yhdenvertaisuutta työelämässä, koska tosiasia on se, että olemme huomanneet myöskin Suomessa esiintyy tosi paljon jopa sellaista niin kuin, ei-tarkoituksellista tämmöistä niin kuin syrjintää. Että semmoista ei tiedosteta, meillä on omat ehkä ennakkoluulot istutettu siinä takaraivossa, sitten kun meillä tulee esimerkiksi sultaan tai niminen henkilö, sen työhakemus, niin me saadaan niin kuin ajatella, että okei, no se nimi kuulostaa vieralta, mä en tiedä missä hän on ollut, missä hän on kouluttautunut. Tai sitten mulla on ollut joku huono kokemus sieltä, tai Suldan nimiseltä kaverilta tai Ahmed nimiseltä kaverilta. No, no ei välttämättä, ei välttämättä. Sekin mutta, voi niin, se voi olla, mutta ei välttämättä aina näin mene, vaan silloin yleensä siinä, niin, että ajatellaan, että se on tuttu ja turvallisempi palkata joku Matti. Kun mä tiedän sen, että Matti on varmasti syntynyt Suomessa, Matti on varmasti kouluttautunut Suomessa, ja on varmasti suomalainen. Tietää, mitä odottaa. Tietää, mitä odottaa. Niin tavallaan, niin kuin, että vaikka henkilö ei ole suoranaisesti halua syrjiä, niin tämmöiset niin kuin, myös niin kuin, asenteet yleensä myös pyritään, niin kuin, että tällaista ei tapahtuisi. Ja tämä anonyymirekrytointi on vain tämmöinen väline, joka mahdollistaa kaikille yhdenvertaiset mahdollisuudet päästyä siihen niin kuin, haastatteluvaiheeseen. Mutta se pelkästään anonyymirekrytointi ei poista sitä syrjintää, vaan myös tarvitaan niinku laaja koulutusta, esimerkiksi esihenkilöt, jotka vastaanottaa hakemuksia, että myös heitä koulutetaan moninaisuuteen. Ja koulutetaan, että se on myös työnantajan etu, että meillä on se diversiteetti ja täällä eri taustaisia ihmisiä töissä. Ja Helsingin kaupunki pyrkii tällä anonyymirekrytointia, joka on tavallaan niin kuin otettu mun toimesta, mun aloitteen toimesta. Sille pyritään myös että koulutetaan Helsingin kaupunkin kaikki esihenkilöt moninaisuuteen. B, pyritään siihen koko ajan jatkuvasti laajennetaan anonyymia rekrytointia. Aina kun on mahdollista, sitä käytetään. Ja tällä hetkellä sitä on kokeiltu 2 vuotta. Onko tämä vain kaupungissa vai muualla? Helsingin kaupungissa. Joo. Kaikissa Helsingin kaupungin työpaikoissa. Ja nyt meillä tuotiin raportti joulukuun 14. päivä kaupunginhallitukseen, jossa kerrottiin sen kokemuksista. Ja se on hyvin toiminut. Ja nyt se sai jatkoa myös ensi vuonna. Ja kaikissa Helsingin kaupungin toimialoilla nyt kokeillaan. Tai siis niin kuin vakiinnutetaan pikkuhiljaa, koska nyt Helsingin kaupunki on ottanut myös uuden rekryjärjestelmän, joka mahdollistaa myös sen, ei tarvitse niin kuin jonkun aina peittää ne nimet niin kuin vanha-aikaisesti, vaan niin kuin se järjestelmä heti peittää. Että sulle vaan tulee niin kuin, on eri käyttäjiä ja sitten se, joka lukee hakemuksiin, niin sille ei tule sitä nimeä. Ihmisille luodaan jonkun tämmöisen koodin ja tämmöisen... Se on koodin takana se nimi kyllä. siinä vaiheessa, kun se otetaan. Joo. Ja totta kai, niin kun ihminen hakee työpaikkaa, siellä lukee, että tämä on myös anonym niin kuin rekrytointi. Että sinun ei tarvitse kertoa niin kuin siinä hakemuksessa sellaisia asioita, jotka ei liity siihen työhakemukseen. Se on myös tärkeää, että siinä kerrotaan ilmoituksessa. Että minun ei tarvitse kertoa, olen Said Ahmed Suldaan, syntynyt Somaliassa, ja näin. Eihän työnantajan tarvitse tietää tämmöisiä asioita. Niin, ei sillä ole välttämättä niin kuin mitään merkitystä. Mutta se on vähän aina se työhakemus, että pitäisi kirjoittaa itsestään kaikkea ja kertoa. Mä yleensä niin kuin kerron mun monikulttuurillisesta taustasta. Ja se on hyvä. Ja siitä, että miksi on hyvä asia. Että mitä se lisää ja millaista niin kuin ymmärrystä mulla on. Musta se on hyvä, että sä osaat tällä tavalla myös niin kuin myydä sun osaamista, koska myös se on iso juttu. Aina kun haet työpaikkaa, niin sun pitää myös kertoa sille työnantajalle, mitä lisää arvoa saat tuomassa tälle työnantajalle. Miksi sä olisit jysyvä
hänelle. Ja just tämmöiset, että osaat eri kieliä, ymmärrät eri taustoista tulevia ihmisiä, se on iso juttu. Ja, mutta kuitenkin täällä äänenymillä pyritään vähentää sitä tietynlaista ennakkoluuloa. Ennakkoluuloja ja pyritään antaa kaikille mahdollisuudet. Myös tapahtuu sellaista paljon niin kuin ikäsyrjintää. Suomalaisessa työmarkkinoilla syrjitään yli 50-vuotiaat niin kuin ihan naiset. Tai sukupuoli. Joo, se on sukupuolen perustuva syrjintää. 50-vuotiaat niin kuin naiset niin kuin on sellaisessa työmarkkinoilla, myös syrjitään heitä. Tämä poistaa kaikki sitä. Kun sä vastaanotat sen hakemuksen, sä et tiedä, onko tämä hakija 60 vai 18-vuotias. Se on hyvä. Se on todella hyvä. Ja mä olen siitä todella iloinen, että niin kuin tällä tavalla myös Helsingin kaupunki näyttää mallia yhdenvertaisuuden edistämisessä niin kuin koko maailmalle. Ja nyt tämän mun aloitteen jälkeen, kun on otettu käyttöön Helsingissä, niin sen jälkeen minun on ollut yhteydessä eri kaupunkeista. Espoosta, Vantaalta, Turusta, Tampereelta, Jyväskylästä, Joensuusta. Että moni valtuutettu on lähestynyt, että hei, me halutaan myös samaa NNM-rekrytointia tehdä tässä meidän kaupungissa, ja voidaanko me myös käyttää sama pohjatekstiä, mitä sä oot käytänyt Helsingissä. Ja se olisi pitänyt patentoida se. No ei, mutta siis tärkeintä on se, että myös tällä tavalla myös yksi kaupungin kerralla myös yhdenvertaisuutta edistetään. Kyllä, mä olen samaa mieltä. Mä kysyn sellaisen kysymyksen, pystytkö sä jotenkin mitata kuitenkin että onko nyt yhdenvertaisempaa? Mä en tiedä, mikä se mittari on, ja mun on tosi helppo kysyä tämä kysymys sulta, mutta mä kysyn nyt. Mä uskon, että yhdenvertaisuutta pitää koko ajan sen eteen tehdä töitä. Sitä pitää jatkuvasti hiota. Tasa-arvo, yhdenvertaisuus ei ole vielä sellaisessa, niin kuin, että voidaan sanoa, että joo, ollaan saavuttu paljon ja olemme ylpeitä. Tosiasiassa on se, että moni kohtaa edelleenkin suomalaisessa yhteiskunnassa syrjintää. Ja tälläkin hetkellä me tiedetään, että myös jopa tutkimukset tukee sen, että jos minä lähetän jollakin työhakemusta Abdi-niminen, niin että todennäköisesti on se, että ei saa. Työmarkkinoilla, asuntomarkkinoilla tätä syrjintää on tosi paljon. Myös on niin kuin tummaihoiset Suomessa kohtaavat myös tosi paljon syrjintää, jos se on ihan tutkittu asia. Että tavallaan niin kuin meillä riittää vielä paljon työtä yhdenvertaisuus niin kuin saralla Suomessa, että me saavutaan samoja mahdollisuuksia kuin kantaväestöllä. Ja uskon, että se on sellainen työ, että mitä pitää tehdä. Mä mietin vaan, että toi on käytetty niin kuin vaan kunnassa, niin kuin Helsingin kaupunki, mikä on tosi iso kunta. Yksi Suomen isompia työnantajia on Helsingin kaupunki. Se on valtion jälkeen Suomen toiseksi isoin työnantaja. Joo, mikä on tosi huippu. Ja mä vaan mietin, että mites noi yksityisosasto tai se yksityispuoli, private sector, niin sanotusti, onko teillä mitään, onko sieltä otettu yhteyttä? Oletteko te tehneet jotain sellaisia malleja, että hei, te voitte käyttää näitä, jos te haluatte, tai tehdä joku lista, että nämä työpaikat kuuluu, haluaa edistää yhdenvertaisuutta, no, ne käyttää anonyymirekryä. No mä itse uskon siihen, että tämmöistä niin kuin esimerkillä johtamista ja uskon Helsingin isona työnantajana ja julkisen niin kuin puolta edustavana tahona, niin se myös näyttää mallia myös yksityisellä puolella. Yksityisellä puolella myös tehdään paljon hyviä duunia. Tässä ehkä voisi myös mainita se, että S-ryhmä, HOK-elanto, on myös ollut eräänlainen edelläkävijä ja on kokeillut erilaisia myös niin kuin tämmöisiä äänenumien rekrytointeja. Heillä oli myös jopa sellainen kampanja muistaakseni, oliko se Työ ei syrjii vai oliko se joku ammattiliitto, nyt mä en ole tästä ihan varma. Tällainenkin kampanjakin on ollut olemassa ja myös tuolla yksityisellä puolella seurataan myös tosi paljon, mitä julkisella puolella tehdään. Seurataan, minkälaista yhteiskunnallista keskustelua käydään ja moni myös yksityinen työnantaja, iso toimija on myös hyvin aktiivinen yhteiskunnallisissa asioissa. Ja yksityisellä sektorilla myös tosi iso rooli myös meidän niin kuin tuolla niin kuin elämässä ja myös keskustelussa ja minkälaisia asioita nyt nostetaan esiin. Ja uskon, että tämä on
loppupeleissä sellainen niin kuin myös arvokysymys. Työnantajat, jotka edistää työelämässä yhdenvertaisuutta ja moninaisuutta, se on heille iso kilpailuetu. No, varmasti. Markkinoilla, koska myös työntekijöillä tulee jonkinlainen ylpeys, että mä oon töissä sellaiselle työnantajalla, joka edistää moninaisuutta ja tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Ja uskon, että jokainen vastuullinen toimija ja vastuullinen työnantaja haluaa tässä olla myös aktiivinen toimija. Ja kompetenssi edellä, että sun osaamisella sä pelaat, etkä sillä muilla asioilla, missä et pystynyt vaikuttaa. Kyllä mä luulen, että tulee päivä, jolloin myös tämä yleistyy niin kuin julkisesta sektorista niin kuin yksityisen sektoriin. Ja toivon mukaan nyt sitten pian myös niin kuin valtion viroissa myös otetaan tämä äänenymmin myös rekrytointikäytöön. Toivottavasti. Ja. Puheen ollen valtiosta ja politiikasta tuli vaan mieleen, että mä seurasin nyt tässä aika moni ystävä sinä mukaan lukien on menossa tuohon 2021 kuntavaaliin ehdolle. Ja mulla on vähän ongelma, mulla on liikaa kavereita, tiedätkö, politiikassa. Se on hyvä, hyvä hei. Pitää tehdä feikkaa ja tiedätkö, äänestää kaikki samaan aikaan. Mä voin tässä yrittää tehdä vaikutuksen suuhun. Joo, sä oot tehnyt ihan hyvin vaikutuksia. Don't worry about that. Mutta siis mikä mua, no ensinnäkin viime vaaleissa mä olin silleen, että jaksaks mä äänestää. Sitten mä näin persujen, tiedätkö, tuon vaalimainoksen semmoinen hullu propaganda, tiedätkö, että miten Suomi on menossa niin kuin V-ketutusta ja tämmöinen video. Ja sitten mä olin ihan shokissa, mä olin, wow, että Suomessa tehdään tällaisia asioita. Ja mä en sanoisi, että mä oon mitenkään super semmoinen aktivisti. Tai siis mä puhun tasa-arvoasioista, mutta se ei ole niin kuin mun pääasia, mistä mä puhun. Mä puhun aika monesta muista asioista, mutta se on yksi niistä asioista. Mutta se sai, tollaiset vaalivideot sai mut motivoitumaan niin kuin äänestämään. Mä olin silleen, nyt mun on pakko mennä äänestämään, että tuolla on tollaista jengiä, mitä ehkä näen niin kuin omassa katukuvassa tai omassa niin kuin kontulassa, kun täällä kävelee, mä näen tollaisia asioita. Niin sit mä olin silleen, nyt mun on pakko äänestää. Niin tosta puheen olleen Jussi Halla-aho, joka on tosi karismaattinen puhuja, se pitää mun sanoa, se on tosi hyvä puhuja ja argumentoimaan, mutta sillä on tosi vaarallisia niin kuin ajatusmalleja, pyrkii pormestariksi ensi vuoden niin kuin tuossa kuntavaaleissa. Ja sitten mä huomasin, että säkin olit kertonut somessa, että sä halusit niin kuin pistää itseäsi ehdolle varapormestariksi tai apulaispormestariksi. Onko näissä jotain yhteyttä tai näekö mä vaan tällaista niin kuin jotain yhteyttä näissä asioissa? What's going on? No mä oon samaa mieltä sun kanssa siitä, että eri ihmiset aina aktivoituvat niin kuin politiikassa niin kuin eri asiat, mitä saa aktivoitumaan. Ja aikoinaan, kuten tässäkin äsken mainitsin tässä haastattelussa, kun lähdin itse aikoinaan politiikkaan, niin minut sai niin kuin vihaa. Et mä olin hyvin vihainen, mitä täällä tapahtuu. Että se, että persut on Suomen yhtäkkiä näin suosittu puolue ja tekee näitä jytkyjä, niin sehän sai mut niin kuin etsimään omaa puoluetta ja lähtemään mukaan politiikkaan. Ja mä kyllä uskon, että ihmisten täytyy äänestää, koska äänestämättä myös jättäminen on myös oikeasti ääni näissä vaaleissa näille vihaisille äärioikeistolaisille. Ja sanon tämän senkin takia, että me tiedetään, että jos valtaan pääsee sellaiset ihmiset, jotka haluaa kaventaa meidän perus- ja ihmisoikeuksia, ihmiset, jotka haluaa tavallaan niin kuin edistää vihapolitiikkaa. Jos me nähdään sen, ja me ei tehdä yhtään mitään. Vähintään mitä me voidaan tehdä, että me äänestetään. Käytetään meidän äänioikeutta muuttamaan näitä asioita. Jos me ei käytetä sen, me ei voida sitten myöhemmin valittaa siitä, kun asiat menee huonompaan suuntaan. Ja se, että en kyllä itse usko, että Halla-aho olisi mitään mahdollisuuksia päästä pormestariksi. Mä toivon, että se ei ole, mutta niillä on aika paljon ääniä. Voin sanoa sen myös
siksi sen takia, että Helsingissä perussuomalaiset on hyvin pieni puolue. Mm. Heillä on 4 vai 5 kaupunkivaltuuston jäsentä. Okay. Tällä hetkellä Helsingin suuri pormestaripuolue, heidän edustus on siellä 25 paikkaa, niin se, että he pääsisivät sellaisen paikkaan, että heillä olisi yhtäkkiä yli 20 paikkaa, se on hyvin epätodennäköistä. No tietenkin Halla-aholta tämä oli niin kuin, mediastrategiaa, mediataktiikkaa, niin kuin tavallaan se on osa heidän kampanjaa, sanoi, että meillä on niin kuin, pyritään pormestariksi ja tietenkin sillä tavalla niin kuin, yritetään saada mahdollisimman paljon ääniä, mutta tosiasia on se, että heillä ei ole minkäänlaisia mahdollisuuksia päästä pormestariksi. Mitä tulee siihen mun ehdokkuuteen? Itse olen tällä hetkellä ensimmäisen kauden Helsingin kaupungin valtuuston jäsen. Ja vaikka olen ensimmäisen kauden valtuuston jäsen, niin olen päässyt tekemään politiikkaa tässä kaupungissa hyvin haastavissa paikoissa ja eri elimissä. Olen ollut kaupunkihallituksessa, olen ollut kaupunkihallituksen elinkeinojaostossa. Ne on hyvin vastuullisia paikkoja, joissa tehdään todella tärkeitä ja isoja päätöksiä. Mä oon nähnyt tavallaan meidän kaupunkin johtamista. Mä ajattelen, että mulla on sekä kokemusta, osaamista ja voin antaa paljon meidän hyvin kasvavalle, monikulttuuristuvalle, kansainvälistyvälle Helsingille. Mä oon paljon puhunut kansainvälistymisen puolesta, kansainvälisen, monikulttuurisen, monikielisen, moninaisen Helsingin puolesta ja tehnyt sen myös puolesta töitä. Ja se, että nyt niin sanottu vastaehdokas Halla-aho ilmoittaa, että hänen pääkärkiteemat on monikulttuurisuuden ja monikielisyyden vastustaminen. Mä näen sen, että tavallaan niin kuin ensinnäkin Helsinki on aina ollut monikulttuurinen ja monikielinen kaupunki, ja se tulee aina olemaan. Ja mä luulen, että nämä hänen fantasiat tulevat jäämään niin kuin vähemmistöön. Toi kuulostaa niin, että me mentäisiin ihmiskehityksessä taaksepäin. Mennään, niin kuin heitetään tietokoneet ja kaikki nämä pois ja mennään hakkaan vasaralle tai seinään. Kyllä se siltä kuulostaa ja ikävä kyllä tämä populistinen puhe kuitenkin puree joihinkin ihmisiin. Valitettavaa. Ja se on valitettavaa, mutta tosiasia on se, että täytyy äänestää ja täytyy myös nousta näitä vihavoimaa vastaan. Ja nyt jos koskaan on sellainen aika, että täytyy äänestää ja jos on mahdollisuus, niin sitä täytyy käyttää. Se on aivan näin. Ja puheen ollen tuosta, että Helsinki, sä haluat tehdä just sitä toista puolta, mitä Halla-aho sanoo. Halla-aho on niin kuin meidän mielestä, me voidaan yhtyä tästä asiasta, että haluaa viedä monikulttuurillisuutta ja moninaisuutta pois, jos sä haluat tuoda sitä esille. Ja sitten me puhuttiin, ennen kuin me aloitettiin tämä podcast, me puhuttiin siitä, että kun Briteissä oli, mikä se virasto oli, Euroopan unionin, oliko se lääkäri? Euroopan lääkevirasto. Lääkevirasto. Euroopan unionin lääkevirasto oli Briteissä, ja sitten kun britit lähti Euroopan unionista, niin sitten ne mietti, että mihin kaupunkeihin ne haluaisi sijoittaa tämän ison toimiston tai osaston. Ja sitten niin kuin Helsinki oli lähettänyt, niin kuin kaikki kaupungit sanoivat, että hei, tulkaa tänne, koska ne tuovat tosi paljon niin kuin osaamista, myös verotuloja ja kaikkea. Et siinä on, niin kuin hyvä, se on hyvä asia, että tämmöinen elin, osa Euroopan unionin niin kuin toimintaelimistöistä niin kuin, olisi niin kuin Suomessa. Right? Ja sitten ne ei halunnut tulla Suomeen, ja ne sanoi jotain sellaista, että täällä ne just korosti sitä, että monikulttuurillisuus on niin huono. Se taso, monikulttuurillisen tason ei ole niin hyvä kuin monissa muissa kaupungeissa. No kuten sanoin, että monikielisyys ja monikulttuurisuus on tässä maailmassa todella iso kilpailuetu. Mitä monikulttuurisemmaksi, mitä moninaisempi, mitä monikulttuurisempi, mitä monikielisempi kaupunki on, sitä se haukuttelee myös kansainvälisiä osaajia. Mutta parempi paikka se on elää. Niin se on parempi paikka elää meillä kaikille. Myös se parempi paikka tulla
niin asumaan, jos on kansainvälinen osaaja. Ja silloin niin myös kansainväliset osaajat ajattelee, että joo, siellähän on kansainvälisiä niin kouluja, päiväkoteja, ja silloin nehän myös tuo niiden oma perheet. Mitä tulee tähän niin lääkevirastoon, niin kuin EU-lääkevirastossa on töissä muistaakseni 900 työntekijää. Mm. Ja silloin kun se etsi uutta kaupunkia, mihin se muuttaisi, niin Helsinki oli potentiaalinen, tai Helsinki oli kiinnostunut ja yritti houkutella. Tehtiin erilaisia kampanjaa, rakennettiin kokonaan iso sivusto, missä houkuteltiin, tulkaa Helsinki, Helsinki on tämmöinen paikka. Muistaakseni Euroopan lääkeviraston työntekijöiltä noin 70% ilmoitti, että jos muutetaan Helsinkiin, he jopa mieluummin irtisanovat heidän työstään. Kun he muutaisivat Helsinkiin. Se on silleen, että laiva on menossa Helsinkiin kyllä. Suuntaan, ei mä hyppää yli. Joo, eli tavallaan tälle niin kiinnostus, että tänne muutaisi kansainvälisiä osaajia heidän perheitä, kertoi siitä, että oli hyvin vähän. Johtuu siitä, että moni ilmoitti, että täällä ollaan torjuvia ja asenne ilmapiiri ei ole vastaanottava, ja tämä ei ole mitenkään niin kuin ihanen monikulttuurinen niin kuin yhteiskunta, suomalainen yhteiskunta loppujen lopuksi. Eli tavallaan niin kuin, se, että meillä on esimerkiksi englanninkielisiä päiväkoteja, työpaikkoja, että sehän vaan niin kuin on plussaa Helsingin kaupunkille. Ja se on kilpailuetu, että tänne ihmiset muuttaa. Ja mä oon tosi ylpeä siitä nyt, että myös Helsingin brändi on nyt mennessä parempaan suuntaan. Meillä on tämä My Helsinki-sivusto. Aiemmin se oli vain pelkästään, että siellä vaan kerrottiin kantakaupungista ja ydinkeskustasta, jos on turisti, että mitä kaikkea siellä on. Että mä oon myös niin kuin vienyt sellaista viestiä, että siellä pitää myös kertoa lähiöistä. Ja nyt siellä on myös perustettu tämmöinen niin kuin neighborhood-osio, missä esimerkiksi Kontula on esillä ja Vuosaari ja Herttoniemi on esillä. Pistäkää Kontula vähän sivummalle, ei näe ekaa kertaa. Ei, kyllä sehän pitäisi näkyä. Ja on itse muistan myös sellaisia tapauksia. Helsingissä kävi muistaakseni, oli 20 päättäjää, muun muassa kaupunkivaltuutettuja, arkkitehtureita ja muita tutkijoita Etelä-Afrikasta. Ja kun he tulivat Helsinkiin, he olivat täällä muutama päivä vierailulla, opintomatkalla katsomassa, miten Helsinki tekee päätöksiä, miten täällä rakennetaan, miten täällä tehdään erilaisia asioita. Ja mä olin yhden päivän aikana niin kuin tavallaan heidän niin sanottu oppaana Helsingissä ja kertomassa tavallaan niin kuin Helsingistä ja muun muassa, miten täällä tehdään erilaisia asioita. Mä vein heidät suoraan Itä-Helsinkiin. Mä toin tänne syömään Puhokseen. Puotiharjon vanhaan ostoskeskukseen. Ja se on mulle sellainen paikka, aina kun tulee kansainvälisiä ihmisiä, heti ekana paikka, mihin mä haluan viedä. Sä viet suoraan niin Itä-Helsinkiin. Ei, no ei vitsi. Parhaimpia paikkoja. Mä itse hengaan siellä, mä tykkään käydä siellä. Mä noin, itse asun Itä-Helsingissä pitkään ja koen olevan Itä-Helsingillä ja nykyään asun. Se on sellainen paikka, missä et koe erilaisuutta, ainakin mun ja sun kaltaiset ihmiset ei koe erilaisuutta. Itä-Helsingissä on kiva olla ja tietenkin täällä on niin kuin oma, jokaisessa kaupungin osissa on niin kuin oma piire, oma niin kuin vibe tai semmoinen ilma. Oma kulttuuri tavallaan, niin kuin, vaikka kaikki ollaan samaa niin kuin Helsingissä, mutta aina kun mietit vaikka Länsi-Helsinki, vaikka Kännelmäkeen, se on siinä vähän erilaista. Oma ilmapiiri, oma juttu. Erilaista kuin vaikka Herttoniemessä. Yep. Jos sä mietit vaikka Arabian rantaan tai Katajanokkaan, niin se on erilaista kuin vaikka Vuosaaressa. Että tavallaan niin kuin Helsinki on myös hyvin moninainen kaupunki. Mitä nämä vieraat sanoivat siitä Puhoksesta? No me käytiin Puhoksessa, kierreteltiin siellä niin erilaisia etnisiä kaupoja, erilaisia niin yrittäjien niin paikkoja. Ne oli hyvin niin kuin, tavallaan niin kuin otettu ja ne oli myös iloisia, että Helsinki on tällainen paikka, vähän niin kuin monikulttuurisuuden keskittymä, missä on eri taustaisia ihmisiä niin yrittäjinä ja erilaisia kulttuureita, erilaisia niin ruokakulttuureita. Ja sitten siinä on myös samalla kaupunkin läsnä. Siinä on myös kaupunkin oma infopalvelu, infopiste, mistä saa myös erilaisia infoa. Tavallaan niin kuin, he ovat niin kuin hyvin vakuuttuneita siitä niin kuin konseptista ja myös keskusteltiin paljon kotoutumisesta ja kuinka on äärimmäisen tärkeää, kun tänne muuttaa, niin löytää oman paikansa, oppii kielen ja myös työpaikan ja tämmöisistä asioista keskusteltiin.
Ei, siis mun piti sanoa vaan tuosta puhoksesta, kun me alettiin puhua. Mm. Sä viet sinne diplomaatteita, tällaisia korkeasti koulutettuja ihmisiä. Mä vien mun suomalaisia kavereita, jotka, niin kuin Intistä, tiedätkö? Sellaisia kavereita, joilla ei ole niin, kuin, niin paljon ulkomaalaista ostaisia kavereita. Niin mä vien ne sinne puhokseen. Mä oon silleen, tää on niin kuin jotain uutta myös teille, tiedätkö? Ja ne on aina tykännyt. Mä vien sinne, me mennään, me syödään baklavaa, me vedetään teet, me syödään, tiedätkö, shish kebabia. Ja sit tota... No kyllä mähän on itse aina vienyt vieraita. Aina kun tulee Helsinkiin, siis mun on aina niin kuin, siis jatkuvasti uusia ihmisiä on niin kuin, vaikka LinkedIn kautta tai... Mm. tai Instagramin kautta aina yhteydessä, että hei, hello, I'm from New York, tai jostain niin kuin, vaikka Etelä-Afrikasta, että me ollaan tällainen ryhmä tulossa Helsinkiin, huomattiin sun profiilista, että sä oot niin kuin Helsingin kaupungin päättäjä, että olisiko sulla aikaa tavata meidät. Mm. Näitä tulee mulle jatkuvasti, ja sitten mä aina käyn treffaamassa ja niin kuin näkemässä heitä ja kertomassa vähän Helsingistä, ja yleensä sitten, jos tulee niin kuin esiin, että ne haluaisi käydä jossain syömässä. Mm. Sanoit, joo, but we are not the best place. Niin, siis todellakin. Niin, sitten mä oon aina vielä johonkin puhokseen. Siellähän on niin kuin mainosta laittaa niin kuin eri kulttuureita, niin kuin erilaisia ravintoja. Siellä on niin kuin iranilaista, kurdia, turkia, somaleita, niin kuin etiopialaista. Siellä on vaikka mitään. Yksi mun lempparipaikoista on niin kuin Itiksen moskeen alhaalla se somppuravintola. Tiedätkö siinä, niin, se, joo, se on, se on, se on tosi hyvä, joo, paikka. Se Happy Park. Joo. Happy Park, joo, sitä. Ja sitten siellä on monta paikkaa. Ja mä kokeilen eri paikkoja. Ja jokaisella on vähän niin kuin oma vibe siellä. Jokaisella on omat niin kuin flavorit. I love that. Somalialainen ruoka on mun mielestä tosi, tosi maukasta. Se on maailman ja sun paras. Pitää vetää sitä banaanilla. I don't care what you say, tiedätkö? Sun pitää vetää se banaanilla. Siinä on juttu. Banaaniriisi. Yeah, you have to try it. I mean, mä ymmärrän, että jos sä oot tottunut vetää banaanin riisin kanssa, voi olla vähän erikoinen asia, mutta... Mutta se on ihan paras. But once you do it, tietsä, you never go back. Sitten yhtäkkiä sä syöt kaikki asiat banaanin kanssa, mutta that's another story. Somalilainen ruoka on oikeastaan mun lempiruoka. Mä rakastan sitä niin paljon. Mm. Ja siis jos multa kysytään, mikä on etolainen toiseksi mun... Lempiruokaa, niin se on varmaan jotain semmoista etiopialaista ruokaa, joo. Semmoista niin kuin incheraa. Mä wow. Mä oon syönyt. Ne tekee sellaisia vähän niin kuin karrin tyyppisiä, sellaisia tosi tuhteja karreja. Ja, tiedätkö, ja meillä on tosi paljon, se on saanut vaikutteet myös Intiasta, koska siinä on ollut se välimeri ja ne on vaihtanut tietysti mausteita ja kaikkea tällaista. Ja ihmiset käy siellä, ne katsoo, aina kokkaa näin ja sinne tulee. Somalilainen myös ruokakeittiö on saanut paljon vaikutteita Intiasta. Eri paikoista. Intiasta, jostain myös Lähi-idästä. Mm. Että se on ollut tämmöinen kulku, niin kuin tuolla niin kauppareiti, niin että sitä kautta on sitten tullut vaikutteita niin kuin eri puolilta maailmaa. Niin. Ja toi on just se monikulttuurillisuuden niin kuin hyviä puolia, että sä pystyt ottaa hyvät asiat. Sun ei tarvi ottaa niitä ikäviä asioita, koska kaikissa kulttuureissa on enemmän tai vähemmän tietysti ikäviä asioita. Niin kuin suomalaisessakin kulttuurissa on ikäviä asioita, tai ei välttämättä, että se on niin kuin kulttuurin ikävä asia, vaan ihmiset toimii. Mm. Ihmiset tekee aina ikäviä asioita, niin kuin olkoon se somalialainen, bangladesilainen tai suomalainen. Mutta se ei tarkoita, että koko kulttuurin voi heittää roskiin sen takia. Ja valitettavasti... Mä oon itse esimerkiksi äärimmäisen ylpeä mun omasta identiteetistä. Multa aina kysytään, että onko mä somalialainen, onko mä suomalainen. Mä oon aina sanonut, että identiteetti on sellainen, niin kuin, se ei ole vain sellainen yksiselitteinen asia, että sä voit sanoa, että joo, mä oon tätä tai tota. Vaan se on niin kuin, sellainen palapelijuttu. Sä voit niin kuin, koota itse sen niin kuin, somalialaisuudesta, suomalaisesta niin kuin, aina pieniä paloja. Ja koota sen sellaiseksi itsellesi sopivaksi kokonaisuudeksi. Että mulla on niin kuin kaikkia. Tämä on totta. Se on vähän yksiselitteistä. Ja monesti me halutaan katsoa asioita tosi mustavalkoisena asiana. Mutta joku henkilö voi olla niin kuin somalialainen. Sitten se voi olla aviomies. Se voi olla isä. Ja sitten se voi olla niin kuin muslimi. Sitten se voi olla suomalainen. Ja sitten se voi olla poliisi. Sillä voi olla niin kuin monia identiteettejä. Kyllä, kyllä. Ja ehkä sellaiset identiteetit, mitkä perustuu tekemiseen, niin on hyviä asioita. Mutta jos sä niinku pidät isompana identiteettinä sellainen asia, millä sä et voi mitään niinku sun ihon väri, olkoon se musta ylpeys tai valkoinen ylpeys, tiedätkö? Me ei olla tehty mitään tämän eteen, mutta jos sä oot hyvä koodari, niin sä oot oikeasti pistänyt tunteja sinne taakse. Sä oot
hakannut sun päät seinään, että sä tehnyt sitä, ja sit sä oot hyvä koodari, ja se on sun osaaminen, minkä edellä sä menet eteenpäin. I think we have, niin kuin, että meillä on samanlaiset niin kuin, ajatustavat näistä asioista. Niin, mutta tosiaan mä olisin sanoa se, että mä olen myös tosi iloinen siitä, että vaikka politiikka ja tämmöinen niin kuin julkisuudessa oleminen ei ole mikään helppo juttu, se on todella väsyttää tosi paljon, syö tosi paljon energiaa ja se on tosi kuluttavaa. Mutta sitten mä oon niin kuin sen niin kuin, vastapaino tai mikä muu tuottaa niin kuin sitä iloa se, aina kun saan viestejä joltain nuorelta vaikka, joka aina sanoo, että mä en ole muuten aiemmin koskaan äänestynyt tai en ole koskaan kiinnostunut tällaisista asioista. Jos mä oon alkanut seuraamaan sua somessa, niin mä oon alkanut kiinnostumaan näistä asioista, kiitos, tai mä aion äänestää, tai että niin kuin mitä mieltä mä oon tästä asiasta. Ja vaikka mun omasta perheestä niin kuin moni ei ole aiemmin kiinnostunut mistään niin kuin äänestämistä ja edes mistään niin kuin mielenosoituksesta. Ja nyt kun meillä oli Black Lives Matter, niin puolet mun perheestä oli niin kuin siinä osoittamassa mieltä ja kaikki on äänestämässä. Tavallaan niin kuin, mä uskon myös, että niin kuin, se, että me pistetään itseämme likoon, sä teet podcasteja, sä yrität vaikuttaa median kautta yhteiskuntaan ja keskusteluilmapiiriin, keskustelukulttuuriin, niin sillä on niin kuin, todella iso merkitys. Meillä on aika paljon myös kuitenkin nuoria, jotka katsoo meitä ylös ja katsoo niin kuin ihailevasti. Mä en tiedä musta, mutta mä tiedän ainakin susta. Mä uskon, että aika moni myös, sä oot monille myös roolimalli ja idoli. No, mä toivon, että mä oon sen arvonen. Kyllä olet ja tiedän sen ja sä oot hyvä tyyppi. Niin, että tavallaan niin kuin, mä uskon, että me tavallaan niin myös tehdään paljon duunia nyt tulevan sukupolven eteen, jotta heillä olisi myös sellainen yhteiskunta, joka ei kyseenalaista heidän taustoja, joka on myös heidän oma. Me halutaan tehdä nyt, no kaikki mitä me tehdään, jotta tuleva sukupolvi ei kohtaisi samoja niin kuin haasteita, mitä me ollaan kohdattu, olkoon se syrjintää, rasismia, kaikkia tämmöistä. Mä oon samaa mieltä sunkaan ja 100-prosenttisesti ja varsinkin siitä, että mitä sä oot tehnyt. Että totta kai aina kun mä katson sun feedia tai sun storya, mä oon silleen, että okei, hei, toi on tärkeä asia. Tuossa pitäisi puhua, tuossa pitäisi, niinku, vaikka mä en ole aina samaa mieltä sunkaan. Säkään et varmaan aina samaa mieltä munkaan, mutta mä oon silleen, että okei, aina mulla tulee mieleen politiikka ja silleen, että okei, no sulta tekee okei, no mäkin voin, tiedätkö, niinku, että sä jotenkin asetat sen politiikan semmoiseksi niin kuin tosi helposti lähestyttäväksi. Mä oon samaa mieltä tuossa asiassa. Joo. Vaikka en ole ehkä kaikissa asioissa sunkaan samaa mieltä. Ehkä joissain asioissa on, mutta on life, right? Ja mun tavoitteena on myös tiedä politiikasta niin kuin kaikki juttu. Joo, niin koska se koskettaa enää, kaikkia. No harmi, että nyt tänään mulla on sattunut olemaan tämmöinen niin kuin puku, mutta mä haluan tiedä politiikasta ei vaan enää pukumiesten juttu, vaan niin kuin ihan kaikkien tavallisten ihmisten asia. Niin, ja sitten onko se paha, että sulla on puku? Jos sä tykkäät pukea puvuksi, niin kuin, en mä tiedä, tykkääkö, mutta ainakin tänään on puku. Ja sä näytät hyvältä. There's nothing wrong with that, trust me. Mutta mitä mä haluaisin sanoa myös siihen, että okei, tulevaisuuden nuorille, meidän pitää pyrkiä siihen, että tulevaisuus on parempi, right? Mutta haasteet tulee aina. Mutta ne haasteet, niin kuin maailma ei pystytä, me ei voida niin kuin tehdä täydellistä maailmaa kaikille, mutta me voidaan pyrkiä siihen, että se on vähän parempi. Ja se päivä, kun me lopetetaan sen pyrkiminen, niin sitten yhtäkkiä asiat menee huonommaksi. Ja jotenkin ehkä mun mielestä, mitä sä yrität ehkä myös sanoa nuorille, että teidän pitää polkea, jotta tämä juna pysyy oikeassa suunnassa, koska sitten kun ihmiset lähtee pois yhtäkkiä siitä junasta, ketään ei niinku polje sitä tai työnnä sitä agendaa eteenpäin, niin sitten yhtäkkiä se menee taaksepäin, tai sitten se jää siihen, ja se ruostuu. Näin se on. Right? So, toi on niinku tärkeät asiat, jokainen on tietoinen, mitä tehdään meidän nimellä, niinku millaisia asioita tuolta päätetään, ja tällaisia. Ja todellakin on samaa mieltä siitä, että maailmaa voidaan muuttaa, Suomea voidaan muuttaa, asioita voidaan nyt muuttaa, ja siihen muutokseen tarvitaan ihan meitä kaikkia, ja muutos yleensä tarvitsee. Muutos yleensä lähtee yksittäisistä henkilöistä, yksittäisistä asioista, yksittäisistä liikeistä, ja se vaatii rohkeutta, se vaatii, että joku pistää itsensä likoon, mutta sitten häntä tullaan muistamaan sitten myöhemmin, kun asiat ovat muuttuneet. Meitä kaikki tarvitaan.
Miten sä, muuten kuin sun somen kautta, sä autat nuoria, tai mä en sano, että sä autat nuoria. Sä teet sun juttu, nuori kiinnostaa sun jutut. Se on enemmänkin näin päin. Mm. Se vetoo nuoriin. Mutta you're just having good time. Sä vaan teet niin kuin oma itsensä siinä. Ja kuitenkin siihen mä vaan halusin, niin kuin, tai mitä mä yritän tässä sanoa, on, että mä luin sellaisen yhden tutkimuksen, että nuoret, varsinkin joilla on ollut vaikeeta, joille yhteiskunnalliset niin kuin päätökset vaikuttaa kaikista eniten, että jos tuet ja tällaiset niin kuin vähennetään, sellaisista nuorista puhutaan, niin niiden äänestysprosentti on tosi huono, joille tämä, niin kuin kaikki tuet ja tollaiset on tosi tosi tärkeät siitä, että millainen tulevaisuus tai seuraava 4 vuotta aikoo olla Suomessa. Ja siinä oli niin kuin monia syitä, miksi ne ei äänestä, mutta ne saattaa olla tosi aktiivisia, ne auttaa omia kavereita ja tällaisia asioita, mutta sitten ne on niin kuin tosi, ne ei vaan kuitenkaan päädy siihen äänestyskoppiin asti. Joo, se on. Sä oot varmaan miettinyt ja lukenut samoja asioita. Tiedän tämän ja tätä asiaa olen itsekin pitkään pohdiskellut. Tämä on myös sama pätee siihen, ketkä lähtee yleensä vaaleissa ehdolle. Mm. Yleensä hyvinvoivat ihmiset, jolla on ollut jollain tavalla omassa arjessaan läsnä tämmöinen yhteiskunnallinen keskustelu tai jotenkin niin kuin, on korkeakoulutettuja vanhempia tai hyvätuloisia niin kuin vanhempia, niin yleensä ne lähtee myös helpommin vaaleihin mukaan, ne lähtee myös niin kuin nuorisoliikeisiin, ne myös niin kuin lähtee äänestämään. Mutta sitten se on perheet, jolla on erilaisia paljon haasteita elämässä ja matalakoulutusta, vähävaraisuutta. Ehkä traumoja takana. Niin, joo, yleensä niin ne äänestää huonommin ja ne myös, niin kuin, harvoin ne lähtee myös vaaleihin. Tästä myös hyvä esimerkki on se, että Helsingin kaupungin valtuustossa istuu 85 valtuutettua. Heistä kuitenkin muutama on Itä-Helsingistä tai lähiöistä, tai siis ylipäänsä Itä-Helsingistä. Itä-Helsinki on kuitenkin vaikka Vuosaari, siellähän asuu, olisikohan 40 000 asukasta. Sehän on melkein niin kuin keskikokoisen kaupungin osa. Se kertoo siitä, että demokratia on hyvin haastettu. Ja se ei niin kuin peilaa sitä todellisuutta, että millaisia ihmisiä, että jos kyllä niin iso määrä on Itä-Helsingissä asuu populaation, sieltä, että sieltä pitäisi olla enemmän edustusta. Sillä pitää olla enemmän edustusta, mutta tällä hetkellä ikävä kyllä näin ei ole. Ja myös se päätökset, mitä tehdään tuolla politiikassa. Ne ei välttämättä aina ole sitten Itä-Helsingissä. Niin kuin, niitä ei näy kuitenkin täällä sitten Itä-Helsingissä. Mm. Siksi on myös äärimmäisen tärkeää, että myös lähiöistä nousee niin kuin uusia lupauksia, uusia tulevaisuuden politiikoita, jotka pyrkii myös niin kuin kuntapolitiikkaan ja sitä kautta myös valtakunnan politiikkaan. Ja me tuetaan myös heitä ja äänestetään, koska nehän myös vie se kokemus, asiantuntijuus, todellisuus, arki, mikä on täällä. Täällä tarvitaan, pitää panostaa koulutukseen, pitää tukea perheitä, pitää tukea nuoria, että heillä olisi harrastuksia ja että yksikään nuori ei syrjäytyisi. Sen sijaan, jos olet hyvävaraisesta niin kuin alueelta ja hyvävarainen perhe, niin sä vaan miettii yleensä niin kuin siihen sun omaan alueen niin kaikki miettii enemmän omaa elämää tai silleen, että miten me voidaan kehittää niin asioita. Että tavallaan niin kuin, mä oon sanonut, että poliitikko on kuitenkin niin kuin resurssien jakamista. Mm. Me istutaan siellä pitkiä kokouksia, valtuuston kokoukset joskus, ne saattavat kestää ihan jopa puoli yöhön saakka. Wow. Ja siellä jaetaan sitten rahaa, jaetaan resursseja ja siellä päätetään, mihin ne pistetään rahat, mikä on tärkeintä. Mm. Pistetäänkö me rahat niin kuin johonkin niin kuin nuorisotaloihin, että siellä olisi enemmän aikuisia, enemmän henkilökuntaa, enemmän ammattilaisia. Rakennetaanko me uusia niin kuin urheiluhalleja, pistetäänkö me jotenkin niin kuin jalkapallokentiin tekonurmista. Kaikkia tämmöisiä, poistetaanko me niin kuin ne harrastusmaksut. Mm. Elikkä ja näitä asioita sitten jo yleensä niin kuin ohjaa arvot. Mm. Että jos on äänestänyt sellaista puolueita, jonka arvot on hyvin oikeistolaista ja konservatiivista, niin sitten erityisesti jos on tämmöinen niin kuin oikeistolainen puolue, niin silloin se miettii, että niillä on eri prioriteetit kuin esimerkiksi
köyhien ja vahavaraisten ja syrjäytymisvaarassa olevien nuorten niin kuin, mahdollisuuksien tukemista. Mm. Olisi tärkeää, että meillähän istuu ihmisiä, jotka on niin kuin, tullut Kontulasta. Ja minähän olen asunut Kontulassa pitkään ja kiertellyt tällä niin kuin Itä-Helsingissä melkein niin kuin, asunut Kontulassa. Otan osaa. No ei, vitsi vaan. No ei. Kontula on niin kuin Helsingin. Mä asun Kontulassa. Suomen monikulttuurisin kaupunki osa ja mä rakastan. Ja mä oon sanonut joskus, että täällä pitää tehdä niin sanottuja erilaisia niin kulttuurimatkoja. Mm. Että jos tulee jostain muualta ulkomailta, niin ehdottomasti pitää heti tulla Kontulaan. Mä muistan sellaisen tapauksen, oliko pari vuotta sitten, oli tämmöinen äärioikeistolaisten mielenosoitus Helsingissä. Okay. He kävivät osoittamassa mieltä, häiritsemässä. Oliko se Puhoksessa? Puhoksessa muistaakseni. No. Ja mä luin sen lehdestä, että jotkut jopa yrittäjät, siis paikalliset yrittäjät, ovat laittaneet kiinni siksi ajaksi niiden kauppoja, koska he pelkäsivät, kun yhteen kaupan, jos on yksi työntekijä, on tullut niin kuin Odinit sisään. No silloin mä ainakin päätin järjestää tällaisen niin kuin solidaarisuus mielen ilmaus. Ja se oli enemmänkin tämmöinen kiertue. Kirjoitin someen, että jos joku haluaa osoittaa näille yrittäjille solidaarisuutta, voi ilmoitautua minulle. Aika paljon, niin kuin 70 ihmisiä ilmoitautui ja me niin kuin jakauduttiin niin kuin eri ryhmiin. Käytin kiertelemässä koko tämä Itä-Helsingin Puhos-alueella ja käytin eri ravintoloissa, eri kaupoissa. Ja tällaista pitää järjestää enemmän. Siitähän tuli iso juttu, se oli myös se oli Hesarissa, että kaupunkivaltuutetut suunnan järjestämisen niin kuin kulttuurimatka. Joo, mä oon nähnyt. Tällaista, niin kuin, että mä uskon, että täällä on paljon niin kuin helmiä, mitä moni ei tiedä Kontulassa, Itiksessä. Niin kuin ehkä vaan moni ajattelee, että täällä vaan niin kuin on poliisiautoja ja paljon baareja. Tälle, niin kuin. No, sitäkin löytyy. Tiedätkö mitä, tehdään semmoinen... miten sitä kutsuttaisiin? Semmoinen matkustamo, matkatoimisto, Itä-Helsingin matkatoimisto, tiedätkö? Niin. Ostakaa lippuja. Mitä sä haluat? Ostakaa lippuja. Kebabit. No tuu tonne. Ostakaa lippuja Itä-Helsinkiin. Jep, metrolippuja, se myydään niitä kalliimmalla. No ei, mutta siis that's for sure, mutta pakko sanoa vielä tuohon valtuustoasiaan, mistä sä puhuit aikaisemmin, että sä oot kyllä tehnyt sen, että sun kautta on päässyt, niin kuin seuraamalla sun somea on päässyt katsoa, mitä siellä valtuustossa sisällä tapahtuu, mitkä ne agendalistat on. Ja mun mielestä se on tosi niin kuin mielenkiintoista. Toi on just sitä, mitä me tarvitaan enemmän, että ihmiset näyttää, että hei, näitä asioita, näistä keskustellaan. Ja sitten niin kuin on englantilainen sanonta, if you're not in the table, in the menu, you're in the table. Tai, näin on. Mä en muista, kummin päin se meni, mutta se pointti on vaan siinä, että jos et ole pöydässä, olet menossa. Yes. Et jos sä oot siinä pöydässä miettimässä, niin sit sulle, sun puolesta päätetään. Ja se ei ole kivaa. Ihan sama vai mitä se on. Se ei ole kivaa ja mä uskon sen, että politiikasta ja päätöksenteosta pitää tehdä paljon läpinäkyvämpää. Exactly. Ja sä oot tehnyt tosi hyvin sen niin, käyttänyt Instagramia. Ja mehän voidaan tehdä sillä tavalla läpinäkyvämpiä ja myös helposti lähestytävämpi ja myös helposti ymmärrettävämpi sillä tavalla, että me käytetään näitä meidän someita. Kerrotaan niin kuin, sellaisella kielellä, jotta ihmiset ymmärtää. Eihän minäkään aiemmin osannut mitään tämmöistä vaikeaa politiikakieltä ja erilaisia niin kuin, vaikeita termejä. Et mä en osaa vieläkään, mutta se on hyvä, että sun kaltainen ihminen selittää ne auki. Aina on tärkeää, että niin kuin, kun mä kerron, niin kuin, että mitä on esimerkiksi ensi viikolla vaikka kaupunkihallituksen esityslistalla, niin mun ei tarvitse kertoa monimutkaisia, että me tehdään erilaisia ponsseja. Moni miettii, että no mikä ihme ponsi on. Mun pitää vaan kertoa, että siellä on... Niin kuin... Mikä on ponsi? No ponsi on sellainen, siellä on niin kyllä, että tehdään aloitteet. Kaupunkivaltuuston jäsenet tekevät aloitteita erilaisista asioista ja tuovat sen keskustelun. Ponsi on yleensä sellainen tuki, niin kuin, tavallaan niin kuin tapa, että voidaan sanoa, että okei, tästä on tehty tämä aloite, siitä keskustellaan, siitä päätetään kohta, mä haluan tehdä ponsi, että sä haluat tehdä jonkun lisäys vielä siihen, okay. ja siitä tavallaan niin kuin äänestetään sen ponsista, että esimerkiksi... Mutta se pointti, mistä olit sanomassa... Mutta tavallaan mun ei tarvitse selittää nuorille, että mä oon nyt tehnyt tähän ponsiin, että pitää tehdä
asiat niin kuin helposti ymmärrettäväksi. Markkinoidaan oikealla tavalla oikealle ihmisille. Kyllä. Ja tietenkin, niin kuin, kun mä uskon itse, että niin kuin politiikan niin kuin loppujen lopuksi yhteisten asioiden hoitamista, se ei ole mun asia, se on meidän kaikkien, niin mun mielestä on ihan jokaisella oikeus tietää, mitä siellä valtuussa päätetään. Kyllä, mä oon ihan... Ja mä en ole ehkä viime aikoina tehnyt sitä paljon, mutta mä oon tehnyt yhdessä vaiheessa tosi paljon, aina kiertänyt seuraavan kokouksen esityslistalla, mitä siellä on tulossa, mistä siellä päätetään. Mutta sellaista pitää tehdä. Ja mähän olen saanut aika paljon palautta siitä, että hei kiitos, mä en tiedä, että tämmöisiä asioita päätetään valtuustossa. Mm. Moni on ilmoittanut mulle, että mähän olen luullut, että kaikkia Suomen asioita päätetään eduskunnassa. Mm. Ei, kun vaan kunnassa päätetään aika paljon asioita. Melkein tärkeimpiä. Tärkeimpiä, jotka koskettaa meitä ihan joka päivä. Mm. Koulutusasiat, työllisyysasiat kohta pian. Asumiseen liittyvät asiat, kaikki tämmöiset, mitkä koskettaa joka päivä meidän arki enemmän. Siksi on tärkeää, että myös näistä meidän somevaikuttajat, poliitikot nostetaan esiin. Teidän pitää palkkaa enemmän somevaikuttajia sinne Helsingin kaupunkiin, mutta se on sitten toinen ponssi, en mä tiedä. Nyt mä alan käyttää näitä fancy-sanoja. Mutta hei, me ollaan oltu täällä aika pitkään. Kyllä. Onko sulla mitään sellaisia asioita, mitä ei tullut sanottua, tai sä halusit puhua tai kertoa eteenpäin, nyt olisi hyvä aika tuoda, jos on jotain sellaisia, tai oliko sitä aika kattava? No, täytyy sanoa, että poliitikolla on aina sanottavaa. Aina jotain jää, tietää, että vitsi, olisit vielä tätä asiaa nostanut. No, mä sanoisin sen, että Helsinki, uskon itse siihen, että Helsinki on todella paljon parempi kuin 3-4 vuotta sitten, kun minut valittiin valtuustoon. Olen tehnyt parhaani mukaan todella paljon duunia sen eteen, että Helsinki olisi yhdenvertaisempi, tasa-arvoisempi, parempi paikka meillä kaikille. Olen tehnyt yli 10 aloitetta valtuustokauden aikana. Olen ollut vaikuttamassa moniin tärkeisiin päätöksiin, asioihin, mitkä tällä hetkellä niin kuin toimii Helsingissä. Ja mä haluan jatkaa myös ensi vaalikaudella Helsingissä, ja mä toivon, että mä saisin myös ihmisten luottamusta siihen. Toi on niin kuin drop the mic. Tämä mikki on kiinni tuossa, sen takia sitä ei pysty droppaamaan, mutta ei, siis toi on tosi, mä oon tosi liikuttunut, ja niin kuin mä oon myös tosi ylpeä, että sun kaltaisia ihmisiä on siellä, jotka ei pelkästään, miten mä sanoisin tämän, teet niin monta eri asiaa, okei? Okay? Ja jokaisesta niistä asioista voisi puhua tosi pitkään. Mm-hmm. Keep doing you. Sä oot tosi luova. Kiitos. Koska toi vaatii luovuutta ja ymmärrystä. Mä en tiedä, mitä sä teet, että sun luovuus pysyy tollaisella tasolla, mutta keep doing that, whatever you're doing. Syö niin baklava. Parhaan. Jos on se baklava, syö vaan enemmän baklavaa. Ja syön nämä kaikki, kun kohta kamerat on enää päällä. No, sua varten. Ja Suldan Said, mä oon tosi kiitollinen, että sä pääsit tulemaan. Ja me tehdään näitä tulevaisuudessa lisää. Ja sä oot aina tervetullut tänne, jos tarvit jotain. I'm your man. Kiitos, Vili. Kiitos. Että sä oot kutsunut tähän sun hienon podcast-video. Tämä on tosi tärkeä keskustelu, yhteiskunnallinen keskustelu, areena. Ja toivon tälle ohjelmalle tsemppiä ja menestystä. Totta kai. Ehkä ensi kerralla, jos se on areena, otetaan nyrkkelemään. Mutta kiitos ja moikka kaikille tuolta. Kiitos Suldaan mahtavasta haastattelusta. Kiitos kun tulit tänne. Oli iso kunnia saada sut vieraksi tänne. Ja onnea menestystä tulevissa vaaleissa. Ja muistakaa ihmiset äänestää ja muistakaa kommentoida, millaisia ajatuksia tämä podcast herätti. Voitte kommentoida YouTubessa tai Instagramissa, mä lupaan, että mä vastaan. Tai tykkään vähintään siitä. Ja jos tää on eka kerta, että sä kuuntelet tätä podcastia tai sä et ole tilannut tätä podcastia, niin tilaa ihmeessä, mikäli tää on just sellaista matskua, mitä sä haluat kuulla. Pidä huolta itsestäsi ja nähdään ensi kerralla. Boom!